Tervetuloa meidän viidenteen IPS-menetelmäkoulutuspäivään, jonka teemana on markkinointi- ja työnantajayhteistyö. Niin kuin varmasti suurin osa jo muistaa, niin mun nimi on Juhanna Vaarissa, toimin THL:llä sijoitaja valmenna kehittämishankkeessa. Ja meillä tänään tosiaan niin sukelletaan työnantajayhteistyön maailmaan. Ensin meillä meidän THL:n kehittämishankkeen projektipäällikkö Helka Raivio lausuu orientoivat sanat päivään. Tämän jälkeen kuullaan Pauli Leinonen Vamlasista eli vammaisten lasten ja nuorten tukisäätiöstä. Ja sitten Helsingin kaupungin tuetun työllistymisen palvelusta Sami Niemiruut ja Kanerva Meden. Tämän jälkeen niin kuullaan Heli Lipasti ja Susanna Soikkeli Uudenmaan TE-toimistosta. Mutta taas pitemmittä puheitta annan puheenvuoron Helkalle. Ole hyvä. Viides metodikoulutuspäivä alkamassa ja tervetuloa osallistumaan siis minunkin puolestani. Tämän päivän osuutta on ehkä odotettu tässä meidän IPS-kehittämishankkeen koulutuksessa kenties eniten, sillä tämä työnantajien kanssa tehtävä yhteistyö on ainakin meidän IPS-kehittämishankkeen työhönvalmentajien keskuudessa puhuttanut hyvin paljon. Kun työhönvalmennuksen vaikuttavuutta ja tuloksellisuutta lähdetään arvioimaan, niin havahdutaan viimeistään siihen, miten merkityksellistä tämä työhönvalmennuksessa tämä työnantaja-asiakkaan kanssa tehtävä työ itse asiassa on, sillä kuten on aikaisemminkin todettu, vain työnantaja voi työllistää. Ja työnantajayhteistyö mietityttää varmasti paljon senkin takia, että toiminta muistuttaa markkinointia, eräällä tavalla siis myyntityötä, joka taas saattaa lähestymistapana tuntua monesta, erityisesti sote-alalla, mahdollisesti aiemmin työskennelleeltä vieraalta lähestymistavalta. Tämän päivän esityksistä me saamme kuitenkin eväitä siihen, että millä tavoin lähestyä työnantajia myös sitä omaa työhönvalmentajan osaamista ja itse työhönvalmennuspalvelua markkinoiden. Työhönvalmennuspalvelun markkinoinnin näkökulmasta me kuullaan puheenvuoro Paulilta, jolla on itsellään pitkä oma kokemus työhönvalmentajana toimimisesta. Sami ja Kanerva tulee puhumaan meille työnantajayhteistyöstä ja sen tuloksista Helsingin kaupungin tuetun työllistymisen palvelun näkökulmasta, jossa kokemuksia on karttunut jo vuodesta 1995. Susanna ja Heli puolestaan esittelee sellaisia palveluja ja etuuksia, joita työhönvalmentajilla on käytössään työnantajia kontaktoidessaan ja rekrytoitaessa mukaan IPS-toimintaan. Ei muuta kuin antoisaa koulutuspäivää ja takaisin Johannalle. Ja minäpä lähetän pallon sitten taas heti Paulille eteenpäin. Ole hyvä, Pauli. Kiitoksia. Minunkin puolesta tervetuloa tähän aamupäivään ja IPS:n ihmeelliseen maailmaan. Ja pakko sanoa, että tuossa pari vuotta sitten keskustelin meillä töissä Vamlasissa ja sanoin, että IPS:stä, kun puhutaan tuetun työllistämisen niin kuin mallista, siinä on aika paljon yhtäläisyyksiä, niin tavallaan se tuetun työllistämisen ja IPS, niin se räjähdysmäisesti kasvaa niin kuin tämä menetelmä ja työtapa. Ja se on hyvä asia, sillä tavalla me saadaan sitten kaikki työkykyiset, jollakin tavalla osatyökykyiset tai täsmätyökykyiset sitten töihin paremmin. Et se on hyvä, että IPS nyt niin kuin rantautuu ja sitä sitten testataan täällä meidän Suomen maassakin. Näin. Mutta tosiaan ollaan Vamlasista, vammaisten lasten ja nuoren tukisäätiöstä ja ollaan niinkin vanha säätiö 130 vuotta. Se ehkä poikkeava meidän toiminnassa on se, että meillä ei omia asiakkaita ollenkaan, eli me ollaan puhtaasti asiantuntijaorganisaatio, ja sitten meillä on tuolla Lauttasaaressa asumispalveluyksikkö, joka on tavallaan meidän tämmöistä niin kuin ydinliiketoimintaa. Näin. Ensimmäinen työhönvalmentaja itse asiassa meillä on ollut vuonna 1936, eli pitkä historia. Ja siitä asti niin ollaan tätä asiaa edistetty ja työllisyyspuoli on iso sinänsä niin kuin asia, mitä me edistetään koko ajan. Ja moni ehkä ajattelee, että vammaisten lasten ja nuorten tukisäätiö, että lastenko työllisyyttä me edistetään, tällaisia kommentteja saattaa yrityksiltä tullakin. Ja sitä pitää sitten ajoittaa vähän aina sitten selitelläkin, että mikä tämä meidän juttu on. Näin. Hyvä.
Mennään tuohon päivän agendaan, eli yksilölähtöisestä työnantajalähtöiseen ratkaisuun ja työvalmennuspalvelun markkinointi. Ja oikeastaan kokosin tuohon neljä sellaista asiaa, mitä mä itse tykkään käyttää ja aina myös itselleni muistuttaa. Eli tietysti ykkösenä on tuo ymmärrä työnantajan haasteet. Se on ihan älyttömän tärkeä asia. Mä ehkä painotan myös tässä sitä, että me ollaan niin kuin sote-alan asiantuntijoita ja kohtaamisen asiantuntijoita, ja meillä on olemassa ne taidot kohdata se ihminen, se työnhakija-asiakas, mutta tässä tapauksessa me kohdataan se työnantaja-asiakas, ja samalla tavallaan sekin on ihminen kuin kaikki muutkin. Eli meillä on ne osaaminen, meillä on tietotaito, pikkusen säädetään sinne työnantajan puolelle sitä meidän kohtaamisen vuorovaikutustaitojen osaamista. Niin mä uskon, että meillä kaikilla on älyttömän hyvät valmiudet tehdä sitä työnantajayhteistyötä. Jotkut kritisoivat, että mun tee törkeä lupaus. Se avaa monesti aika hyvin ovia, sillä pääsee aika hyvin keskustelemaan työnantajien kanssa. Lupasin kerran yhden kauppaketjulle 155 työntekijää ja olin ihan tosissaan siinä. Mutta ei tietenkään hetkessä. Eli siinä voi sitten rakennettaa yhteistyötä vaikka 2-3 vuotta ja sen aikana saadaan se 155 työntekijää työllistettyä. Siinä tilanteessa ei mennyt vielä maaliin, siellä tuli hallitus meillä vastaan, tai heidän yrityksen hallitus on kansainvälinen iso yritys, niin he ei ollut vielä valmis tällaiseen yhteistyöhön. Tietysti tuo poistan riskin tunne on hirveän tärkeä, työnantajan pitää kokea, että tämä on turvallista ja häntä kuunnellaan. Ja hän voi lähteä siihen mukaan. Ja sitten valitettavan usein, mä oon itse törmännyt tuohon paljon, älä tavoittele omaa etuasi, vaan kumppanuutta. Meillä on niin vahvasti agendalla se oma asiakas siellä, kelle pitää töitä saada. Niin se jotenkin paistaa meistä läpi monesti sote-alan ihmisistä. Että jotenkin pitää se vähäksi aikaa niin kuin jättää sinne taka-alalle ja se oman edun tavoittelu. Totta kai viime kädessä me halutaan, että se meidän työnhakija-asiakas se työllistyy. Mutta se ei ole se juttu, kun aletaan tekemään sitä työnantajayhteistyötä. Ja tosiaan tänään vähän tuosta sisältöä. Eli otin ihan ensimmäisenä tuon työn ja työolosuhteiden mukauttaminen. Kohta selviää miksi. Ja sitten tosiaan yksilölähtöistä työnantajalähtöiseen ratkaisuun ja mietitään vähän, että yritys ja työnantaja asiakkaana. Jotkut yritykset on sanonut mulle, että ei he automaattisesti ole työnantaja. Se on jännä näkökulma mun mielestä. Ja mä oon sitten kerännyt aikanaan tämmöinen työvalmennuksen huoneen taulu, eli 10 kohtaa keräsin sitten yksi taho pyysi, että laita 10 tärkeää kohtaa ylös, mitä on hyvä huomioida siinä työnantajayhteistyössä. Sitten mennään tuohon markkinointiin. Tietysti meillä on aikaa 45 minuuttia tänään ja mun mielestä se markkinointi meidän pitää ajatella semmoisena vähän pienempänä ehkä asiana ja sinusta lähtöisin. Eli sinä sä olet aika pitkälle se markkinoija ja sun organisaatio, mikä sillä taustalla on. Ja kyllä se, että hyvä työ niin on, tuottaa sitä hyvää ja näkyvyyttä. Ja tietysti tänä päivänä kaikki, mitä onnistumisia te saatte, ja kysykää niihin lupaa, te saatte sitten levittää tuolla sosiaalisessa mediassa. Eli puhutaan nyt semmoista sisältömarkkinoinnista. Mitä enemmän te teette sitä sisältömarkkinointia, tuotte niitä keissejä esiin, niin kuin mun mielestä Helsingin kaupungin tuoton työllistämisen yksikkö on tuonut hyvin niitä keissejä. Ne puhuttaa meitä kaikkia. Niille me saadaan sitten markkinoitua meidän palvelua. Ja sitten oikeastaan kenelle se kuuluu? Ja palvelun tuotteistaminen on tietysti sellainen yksi ihan älyttömän asia, mikä tahtoo ehkä tällä alalla edelleen unohtua. Ei voida tietenkään mennä kuin ihan muutama asia siitä, mutta haluan ehkä vähän herätellä sitten eri organisaatioita ja varsinkin teitä sitten miettimään tuota tuotteistamista. Siitä löytyy valtavasti kirjallisuutta ja tietoa. Ja käydään muutamia sellaisia palveluita, mitä työnantajille voidaan sitten markkinoida ja tarjota. Ja sitten käydään vielä tuo työnantajan tapaaminen ja valmistautuminen. Se on tietysti sellainen asia, mihin pitää valmistautua ja oikeastaan sitä ennen, että miten me päästään yleensä sinne työnantajan puheelle. Että se on tietysti toinen asia. Siihen on paljon tietysti keinoja. Kylmäkäynnit on älyttömän hyvä tapa mennä extempore-yrityksiin. Se on ollut kyllä hyvä tapa. Hyvä. Joo, eli työn ja työolosuhteiden mukauttaminen
Aika usein, ainakin olen kohdannut siihen, että kun lähden työnantajan kanssa keskustelemaan, ne saattaa kysyä meiltä, että mitä vika vammaa sairautta niillä ihmisillä on. Tavallaan lähdetään, että työnantajakin vähän asennoituu siihen, kun vaikka sanotaan, että vaikka edustan Helsingin kaupungin tuotantotyöllistämisen palveluita. Ja heti rupeaa ajattelemaan, että hei, minkälaisia asiakkaita teillä on. Mutta tosiaan niin aika usein nämä työllistämisen niin kun keinot, niin ne on paljon siihen yksilöön tietysti kohdistuvia, myös siihen organisaatioon. Ja tavallaan mitä tässä on listattu, niin tämmöisiä voi miettiä sitten, etsiä niitä ratkaisuja sille asiakkaalle ja tarjota niitä ajatuksia ja ideoita sille työnantajalle. Eli täällä on työaikajärjestelyt, niitä voidaan miettiä, työn organisointia me voidaan miettiä työnantajan kanssa, sitä työympäristön kehittämistä, onko tarvittavia apuvälineitä, ja niitä saa sitten Kelasta haittua, jos ne on henkilökohtaisia apuvälineitä, ja sitten sellaisia, mitkä jäävät sinne työpaikalle, on ne sitten lisävalaistusta, ovipumppua, kynnysten poistamista, lämpöpatteria, mitä tahansa, niin haetaan sitten TE-toimistosta työolosuhteiden järjestelytukena. Niistäkin löytyy aika paljon tietoa. Tietysti tuo toisesta saatava apu, se menee sinne työolosuhteiden järjestelytuen puolelle. Sitten erilaisia teknologiaratkaisuja voi olla. Ja työmatkaliikkuminen. Onneksi nyt tavallaan koronan myötä siihen ollaan saatu aika kivasti myös niin kuin positiivista näkökulmaa, jos puhutaan sitten vaikka vammaisten työllistymisestä. Niin työnantajat ei voi sitten sanoa, että miten sinä pääset töihin. Se on ihan hyvä asia ollut. Mutta tosiaan aina tapauskohtaisia, yksilölähtöisiä. Eli ei voi sanoa, että joku osatyökykyisyys, mikä se syy onkaan, tai joku vikasairaus tavallaan rajaisi heti sen työkyvyttömäksi, vaan on aina yksilökohtaisia. Ja tietysti tällaiset kaikki ratkaisut, niin sehän lisää sen ihmisen työtyytyväisyyttä, vahvistaa pysyvyyden tunnetta ja poistaa niitä työnteon esteitä. Sehän tässä monesti meillä on ajatus. Ja näitä meidän pitää myös tarjota sinne työnantajalle. Sitten tietysti tuo työn organisointi, muutokset työtehtävissä esimerkiksi. Ehkä tästä nostaisin kohtaanto-ongelman esille. Paljon työnantajat sitten sanoo, että kun pitäisi olla tätä, pitäisi olla tuota. Mutta monesti kun itsekin tein tuossa noin 8 vuotta työvalmennustyötä ja olen nyt kentällä työskennellyt lähemmäs 20 vuotta erilaisissa kehittämis- ja asiantuntijatehtävissä, niin kyllä niin kun työnantajat sitten ehkä herää myös miettimään, kun kysyy heiltä, että mikä se on se riittävä osaaminen siinä työtehtävissä. Onko siinä kaikki sellaisen, mitä pitäisi heti osata, jotta voi aloittaa työt? Niin monesti ne sanoo, että hei, no tämä ja tämä on tärkeä, mitä pitäisi osata. Eli tavallaan haluan se, että herätellään sitä keskustelua sen työnantajan kanssa. Ja tietysti toi työn mukautusten onnistumisessa sitä työyhteisöllä ja tietysti työnantajalla iso merkitys. Tämä tarkoittaa myös sitä, että kun tehdään työhönvalmennustyötä, mennään sinne yritykseen, jos sulla on mahdollista, esimerkiksi joku vanhusten palvelutaloyksikkö, niin myy itse sille henkilökunnalle tai myy itse sinne asiakkaalle ensin. Meet niiden asiakkaiden luo juttelemaan mummojen ja pappojen kanssa. Älä mene sinne johtajan ensimmäisenä tapaan. Sitten sä voit jutella työnantajien kanssa ja mene sitten viimeiseksi vasta sen johtajan luokse. Niin sä oot oikeasti myynyt itsesi jo sillä. Aika helppo lähteä tekemään yhteistyötä. Ja tämähän sama kuin pätee sitten, jos siellä asiakkaita on töissä ja käydään sitä tukea antamassa työnantajalle, että sille työntekijälle. Niin älä mene ikinä ensimmäisenä kysymään työntekijältä, mitä kuuluu, vaan käy kysymässä niiltä muilta työyhteisön ihmisiltä ja kuulostele vähän heiltä, että miten täällä on mennyt. Se meiltä joskus vähän unohtuu, koska työyhteisöllä on aika paras näkemys siihen, että miten esimerkiksi valmennus siellä kohteessa sujuu. Näin. Hyvä. Tästä kuvasta mä kovasti tykkään. Tämä on tämmöinen perinteinen yksilölähtöisestä työnantajalähtöisen ratkaisuun, eli on yksilökohtainen ratkaisu. Eli meillä on asiakas, jolle etsitään töitä, ja ne asiakasmäärät saattaa olla aivan valtavia. Tietysti ei puhuta TE-hallinnon asiakasmääristä koronan myötä, ne on ihan käsittämättömän suuri kunnioitus heitä kohtaan nyt koronan aikana. Niin tämä on aika tavallinen ja tuossa vuosia tehnyt töitä ja aika moni sanoo sitten jossakin seminaarissa sanoo, että kun ei saa sitä Liisaa töihin millään. Että Liisalla on semmoista ja semmoista kremppaa ja sälle pitäisi löytyä sopivat työtehtävät ja sen jälkeen sen vasta lähettäisiin sinne työyhteisöönkin sitten niin kuin liittämään ja ottamaan mukaan. Niin tässä ei ole mitään väärää. Tämä on ihan hyvä ratkaisu, mutta mä toivon, että lähdettäisiin niin kuin ottamaan rinnalle, mikä IPS:ssä onkin,
niin tämmöinen työnantajalähtöinen ratkaisu, ja toi kuva oikeastaan kuvaa sitä työyhteisöä, mitä äskenkin tuossa vähän kuvasi. Eli se työyhteisö on hyvä saada myös mukaan jollakin tavalla sitten. Meillä on kyllä ihan omat mallit tähän ratkomenetelmään, jotkut on varmaan siitä kuullutkin. Sehän on tämmöinen hyvin puhtaasti työyhteisölähtöinen työmuokkauksen, työmuotoilumenetelmä. Käydään siitä tuommoinen malli läpi. Näin. Mutta tässä kun me päästään työnantajan kanssa juttelemaan ja niitä heidän tarpeita. Ja silloin mä uskon, että meidän osaaminen, sote-alan osaaminen, jos halutaan sitä nyt käyttää, niin korostuu hyvin paljon. Eli me osataan kuunnella sitä asiakasta, sitä työnantaja-asiakasta. Me saadaan sitä puheista kiinni, niitä ehkä kohtia, mihin me ehkä tuodaan niitä ratkaisuja. Tai sitten me tehdään niitä kysymyksiä, mille me saadaan toinen puhumaan. Ja se on kaikista tärkein asia, että me saadaan se työnantaja puhumaan, keskustelemaan sinun kanssa. Se on se, niin kuin se lähtötilanne. Sen jälkeen ne työtehtäviä voidaan sitten lähteä, kun ollaan sitä pohjaa luotu. Ja sitten tulee vasta ne yksilöt. Ja silloin oikeastaan häviääkin ne diagnoosit. Mä mietin tuossa Linnanmäki-yhteistyötä, kun tehty aika pitkään itse asiassa. Vähempi nykyään enää olla niissä mukana, mutta jos joku 7 kesää, niin Linnanmäelle on työllistynyt yli 100 nuorta ja eri ikäistä. Ei mitään palkkatukia, ei ole työkokeiluja, vaan on työtehtäviä räätälöity, työtehtäviä vähän arvioitu. Ja jonkun verran meille silloin aluksi media soitteli ja kysyi, että minkälaisia asiakkaita ne on, mitä vikaa vammaisairautta niillä on. Ja sanoi, että ei me tiedetä, koska he pärjää siinä työtehtävässään, mitä he tekevät. Eli tavallaan siis silloin diagnoosi unohtuu täysin. Että se on niin kuin se hyvä asia. Mietin tuossa Litsi-yhteistyötä, niin hehän kysyi meiltä ihan ensimmäisessä palaverissa, että minkälaisia asiakkaita teillä on, mitä vikaa vammaisairautta niin meidän asiakkaalla on. Ja sitten me oltiin tarvasi minne kanssa mun kollegan kanssa siinä ja katsottiin toisiin ja sanoin, että ei meillä ole asiakkaita ollenkaan. Se pitää paikkansa, niin kuin äsken sanoin, asiantuntijaorganisaatio puhtaasti. Ja sitten ne vähän katteli meitä, että hetkinen, että tuutte tänne työllisyyskuviota miettimään ja ei teillä ole asiakkaita. Mutta me sanoimme, että no, meillä on isot verkostot ja hyvät tosiaan ne verkostot ja hyvät kumppanit, mistä me työnhakijoita kyllä saadaan sitten. Lähdetään miettimään näitä työtehtäviä ensin. Ja niin saatiin ensimmäisenä kesänä joku reilu 10 työllistettyä heti, ja Linnanmäki oli 3 vuotta yrittänyt tehdä vastaavanlaista niin kuin työllistämiskuvioa, ja oli isojakin kumppaneita mukana, työllistyjä yhteensä 1. Niin tässä mä tein kyllä silloin törkeän lupauksen Linnanmäelle, että mulla on ratkaisu teidän tuohon ongelmaan. Ei tietysti ihan ollut ratkaisua, mutta mä pääsin heidän kanssa juttelemaan asiasta. Näin. Hyvä. No niin, yritystyönantaja asiakkaana, eli työnantajayhteistyö on paljon sitä, että palveluita, joita tarjotaan yrityksille, ja paljon ne liittyy siihen rekrytointiin aika suoraan. Ne voi olla tosiaan, niin tarjoatte tavallaan sellaista työvoimaa, mitä teillä on siellä, ja sitten otetaan palkkatuet, työkokeilut, työhönvalmennusta, ennalta valittuja työntekijöitä. Tämä on tavallaan sitä normikauraa, mitä sitten työhönvalmennuksessa tehdään aika pitkälle. Ja tietysti miettii sitten, että ne asiakkaat, mitä monesti työvalmennuksessa on, tai työvalmennuksessa, miten me halutaan sitä kuvailla, niin ne ei välttämättä sitten ole tavallaan sitä kaikista houkuttelevinta porukkaa. Eli tavallaan aika haastava tuote, mitä sitten pitää saada eteenpäin. Et itse olin aikanaan autismisäätiöllä, tein työvalmennusta ja olin siellä yksikön vetäjänä, ollut Espoon kaupungilla tekemässä työvalmennusta ja perustamassa sinne työhönvalmennuskeskusta ja on tehnyt myös yksityisillä Riian aika Oystä työhönvalmennusta, niin kyllähän kun autismisäätiöltäkin soitit yritykseen, että autismisäätiöltä Pauli Leinonen morjesta, niin kyllähän siellä heti nousee jo karvat pystyyn, että et hei kuka mitä, ei me anneta mitään lahjoituksia tai muuta, saattavat yritykset vastata. Et sieltä tuli vaikka minkälaisia vastauksia kyllä. Mutta aina miettii, että onko ne riittäviä lisäarvoja sille yhteistyölle, mistä se voisi lähteä. Mä väitän jonkun verran, että tämmöinen rekrytoinnin helpottaminen, palkkatuki, työkokeilu, niin ne on ehkä semmoisia yksittäisiä juttuja, että me ei välttämättä voida rakentaa niillä semmoista pitkää, isompaa yhteistyötä, vaan se on ehkä myös kertaluontoista, jos me lähdetään niin kuin nämä edellä menemään. Mutta sitten taas mennään tuonne yritysyhteistyön puolelle, niin alkaa yleensä ihan muusta kuin työllistämisestä.
Mä olin kerran yhdessä seminaarissa ja siellä oli Varman henkilöstö- ja viestintäjohtaja Katri Viippola. Menin istumaan heidän toimitusjohtajan paikalle vielä, huomasin, että Katri istuu siinä ja toimari meni jonnekin muualle kyllä sitten, mutta ei se mitään haitannut. Niin, sanoin vaan Katrille, että mistä olen, mitä teen, hyvin lyhyesti. En ruvennut mitään umpia lampia selvittämään. Sitten tilaisuuden jälkeen se Katri sitten nykäsi mua hihasta, että hei, tosi mielenkiintoista kuulla, mitä teet, että olisi kiva lähteä miettimään mahdollista yhteistyötä Varman kanssa. Eli ei ollut mitään työllistämiskuvioita missään nimessä meillä siinä niin kuin mietinnässä. Eikä meillä ollut itse asiassa linssihommassakaan alun perin. Me lähdettiin vain miettimään niin kuin yhteistyötä, mietittiin työtehtäviä, voidaanko niitä räätälöidä, voidaanko niitä esimerkiksi tehdä tämmöisen työn vaativuuden arviointia, ilman että me puhuttiin vielä rekrytoinnista. Tehtiin ne pohjatyöt hyvin. Ja tietysti pitää tuoda esille sellaisia etuja ja hyötyjä, joista yritys ei ole edes aiemmin tunnistanut. Mietin tuossa, me pidettiin muutama, varmaan kuukausi sitten, Varmalle semmoinen rekrytointi, oikeastaan esteetön tai saavutettava rekrytointi, että mitä siinä rekrytoinnissa pitää huomioida sitten, jos sinne tulee erilaisia esimerkiksi asiakkaita. Eli se on ihan puhtaasti palvelu sitten, mitä me heille tarjotaan. Mietin noita etuja ja hyötyjä. Kyllähän hirveän iso asia on myös se, että jos teillä on joku yritysasiakas ja se tuntee jotakin, niin päästäisiin tavallaan verkostoitumaan. Tai sitten mä olin kerran käymässä yhdessä yrityksessä ja se oli tämmöinen sosiaalialan yritys Luupor Oy, jota jo enää, niin se sanoi Luuporin toimitusjohtaja, että ei oikein töitä hirveästi meillä, tilauksia. No sitten mä tunsin Thermo Fisherin ihmisiä. Ja sitten mä yhdistin nämä kaksi yritystä, Luuporin ja Thermo Fisher. Thermo Fisher on kuitenkin aika iso valtakunta tai maailmanlaajuinen yritys. Ja niin Thermo Fisher siirsi tietyn alihankintatyön sitten Luuporille. Ja Luupor tarvitsi työntekijöitä. Niin tein silloin työvalmennusta Riihen aika Oy:ssä ja sitten saatiin sinne meidän kautta sitten työntekijöitä. Eli puhutaan tämmöistä liiketoiminnan kehittämisestä jopa. Näin. Ja tietysti ne yhteiset intressit ja tavoitteet on ihan älyttömän tärkeät. Että kyllä ne aistii siinä tapaamisessa. Että hei, puhutaanko me samoista asioista, tavoitellaanko me samoja asioita. Että se on hirveän tärkeää. Ja oikeastaan on vähän sama strateginen yhteistyö niin kuin molempiin suuntiin. Eli se hyöty pitää olla sitten molemmin puoleista. Mutta tosiaan niin aluksi voidaan hetkeksi unohtaa se oman edun tavoittelu, oman hyödyn tavoittelu siinä. Jotenkin halutaan niin kuin kuunnella sitä työnantajaa. Näin. Ja tänä päivänä aika paljon puhutaan yritysvastuusta ja monimuotoisuudesta sen liiketoiminnan näkökulmasta ja varsinkin isot yritykset. Ja ei niinkään ehkä pienet yritykset ole tässä niin mukana. Tänä päivänä monimuotoisuus on jo aika pitkälle kovia arvoja, ei ole enää pehmeitä arvoja, eli puhutaan sitä liiketoiminnan ihan rahallisesta hyödystä. Mitä erilaisempia työntekijöitä meillä on, niin sen parempaa se liiketoimintakin on sitten. Mutta se, että näitä kun sanottaa sitten työnantajalle, niitä pitää pystyä sitten perustelemaan kyllä. Ehdottomasti. Että ei vaan sanoa näillä nimellä. Näin. Mutta katso vähän tuossa vähän kelloakin. Mutta tuossa on oikeastaan 10. Tietysti pois mukavuusalueelta kasvata sitä. Kannattaa epäonnistua. Se on semmoinen, että aina kun epäonnistuu, niin niistä oppii ainakin ihan älyttömän paljon. Mä opin kerran marraskuussa, soittelin tuonne, mä yritin saada Itäkeskusta kumppaniksi, Suomen suurinta kauppakeskusta. Soittelin heidän niin kuin vastaavalle tämmöiselle, niin kuin joka niillä on hallitus kauppakeskuksessa ja siellä on hallituksen puheenjohtaja, niin soittelin sinne ja marraskuussa, ei mitään järkeä. Se sanoi, että etkö sinä Pauli ymmärrä, että tämä marrasjouluku on heille kaikista kovinta bisnestä. Ja kyllä mä sain kynsilleni siinä kyllä aika hyvin. Havainnoin ideoitte toisilla uudella tavalla. Varmaan se, että meidän, jos ei korona, niin mä tein monet sille, että mä en mennytkään töihin samaa reittiä, mitä mä yleensä menin. Tein pikku mutkan, ajelin jossakin muualla autolla, huomioin, havainnut, että hei, täällähän onkin tällaisia firmoja. Kurvanpa pihaan ja käyn morjistamassa. Nyt itse se organisaatio törkeä lupaus. Kyllä mä silloin aikanaan, kun olin Espoon kaupungilla, niin me saatoin soittaa tuonne yritykseen ja sanon, että Pauli Espoon kaupungilta, moi.
on turha lähteä sanomaan, eli silloin mä olin työllisyyspalveluissa, työhönvalmennuskeskuksessa, jos mä olisin sanonut näin, että Leinosen Pauli Espoon kaupungin työllisyyspalveluiden työhönvalmennuskeskuksesta, niin ei missään nimessä. Et periaatteessa etunimi riittää. Pauli Espoon kaupungilta moi. Niin silloin se herää varmasti se toinen, että hei, Pauli ja Espoon kaupunki. Sitten sanon, että teen työllisyyspalveluissa töitä ja kartoitetaan yrityksiä, että miten me voidaan parhaiten palvella espoolaisia yrityksiä. Siis soitan Espoon kaupungilta. Niin kukaan hullu yritys ei lähtisi mukaan. Ihan varmasti kaikki. Jos mä olisin yrittäjä, soitetaan Espoon kaupungilta yhteistyötä. Kyllä mulla eurot silloin kilisee silmissä, lähtisin ihan varmasti mukaan. Ja sen jälkeen sä voit sanoa, että meillä on työhönvalmennuskeskus, missä meillä on vaikka auto, tämmöinen kuljetuspaja, missä me valmennetaan ihmisiä auton kuljettajiksi. Meillä on B- ja C-kortillisia autoja ja asiakkaita, tuutteko käymään? No tullaan käymään. Näin. Mut joo. Sitten tuolla puhelimessa myydään vaan tapaaminen, ei virtaa pois syödä kerralla, totta kai näin. Tämä varmasti on selkeä, että se soittamisen tarkoitushan on se, että me päästään tapaamaan. Tai sitten joku kylmäkäynti. Tehtiin Vantaan kaupungilla 20 kertaa semmoinen koulutus, me jalkauduttiin yrityksiin. Eli aamupäivällä me vähän treenattiin, vähän myyntipuheita, hissipuheita ja iltapäivällä mentiin sitten tämmöiselle yritysalueelle, missä oli paljon yrityksiä, jalkauduttiin sinne tuommoisessa 3 hengen ryhmissä. Siellä ehkä tuli konkreettisesti se esille yhdessä paikassa. Se oli tämmöinen iso kuljetusalan yritys, se oli kuljetusmestari tai vastaava. Se oli älyttömän kiireinen ja se nosti sen verran päätään pöydän takaa, että hei, kertokaa asianne, että millä asialla olette. Me oltiin opeteltu myyntipuhe ja se sanoi, että joo, kiinnostaa. Soittakaa huomenna mulle 9:00 uudestaan, niin sovitaan aika. Siinä meni ehkä meillä kokonaiskäynnillä aikaa 2 minuuttia, maks 3 minuuttia. Et se on hirveän tärkeää, että saadaan se tapaaminen sovittua. Tai sä oot jossakin kaupassa, sä et näe jonkun myymäläpäällikön, vaikka siellä S-ryhmässä on myymäläpäälliköt. K-ketjussa on sitten kauppiaita. Sä näet myymäläpäällikön, vaikka lihaosastolla sä voit mennä tekemään ostoksia siihen viereen, ostaa jauhelihaa, ottaa katsekontaktin siihen. Ja ruveta juttelemaan sen myymäläpäällikön kanssa. Niitä näitä. Sitten sä voit sanoa, että hei, huomasit, että teillä on tämmöisiä työntekijöitä tai harjoittelijoita. Sitten sä voit sanoa, että mistä sä oot. Hei, haluaisitko, tai mä voisin tulla sulle kertomaan lisää näistä meidän palveluista. Milloin teille sopisi? Tavallaan se jauhelihapaketin avulla me päästään juttelemaan jotakin muuta. Et se on teisi yksi tapa. Itse asiassa mä kerran ajelin, se oli Espoossa, mulla oli Wheelspeedin tämmöinen kuljetusalan firman auto mun edessä meni ja siinä oli isolla logot, puhelinnumerot ja soitin siihen, koska mulla oli paljon asiakkaana kuljetus, niin kuin hommia etsivät ja sitten soitin siihen ja sanoin, että Pauli Espoon kaupungilta, moi, että ajan teidän auton perässä. Että teillä on tosi hienot autot, puhtaita ja yhteistiedot aivan huippuhyvin näkyy tuossa kyljessä. Siellähän tietysti ihminen kuunteli aivan mielissään, että hei, onpa kiva kuunnella. Sitten kerroin, että hei, on työllisyyspalveluista ja niin edelleen. Eli mulla oli aasinsilta, miksi mä soitan. Eli se on varmaan kaikista tärkeä. Miettikää joku aasinsilta, miksi te soitatte. Kerran Ikeassa oltiin itse asiassa, meillä kanssa silloin valmennus menossa ja meillä oli yhteenveto siinä perjantaina 15.30 kaupungin työntekijät halusivat jatkaa vielä sitä kylmäkäynti ja yrityksiä oli niin kulma huumaavaa ja hauskaa. Ja ne sitten sanoi, että Ikean ei pääse millään käsiksi, että mikä keinoksi. Sitten mä ajattelin, että no kokeillaan siellä, mä menin tekemään asiointia pikaruokaravintolaan siihen ja kehun sitten kovasti niille työntekijöille, että joo, hyvää ruokaa saan teiltä, hyvää palvelua on saanut teiltä. Että kuka teidät rekrytoit, kuka teidän rekrytointipäällikkö on? Ne nämä huusi yhteen ääneen mulle, että kuka se on se nainen. Se oli nainen tässä tilanteessa, sen nimi. Niin sitten mulla on nimi, sitten mä voin soittaa sille, tai sitten keskuksen kautta yhdistättekö. Ja sitten kun mä sanon, että Pauli, vaikka sieltä Espoon kaupungilta moi, että mä saan ihan älyttömän hyvää palvelua teiltä ja hyvät ruuat, kun me oltiin pitämässä tämmöistä koulutuspalaverin yhteenvetoa teidän tiloissa. Mutta saan ihan älyttömän hyvää palvelua. Niin siinä on älyttömän helppo lähteä taas sitten viemään sitä asiaa eteenpäin, sitä omaa agendaa siinä. Näin. Hyvä. Ole asiantuntija. Ei saa ikinä myydä ei-ota.
Jotenkin välillä joskus tuntuu mua vähän vihainen siitä, kuulen, että joku yritys sanoi, että soitin 2 viikkoa sitten ja kyselin, niin kuin olisin halukas ollut palkkaamaan ihmisiä, mutta ei kukaan, ei, hän ei ota yhteyttä. Sitten jos ei ole itsellä asiakkaita, niin sitten verkostot apuun. Joo, no sitten, joo, ei mennä, vähän katsoin vähän tuossa kello, minulla on 10 minuuttia aikaa vielä. Mutta verkostoituminen on tietysti hirveän tärkeä asia. Meidän tuossa meidänkin säätiö, meillä on tosi pieni porukka tällä hetkellä töissä, niin verkostoituminen on ihan älyttömän tärkeä asia. Mitä enempi teillä verkostoja on ja niiden hyödyntäminen. Verkostoyhteistyössä tietysti on oleellista se, että sun pitää antaa ja tietysti sun pitää saada, että se on molemmin puolesta. Näin. Hyvä. Kenelle kuuluu tuotteistaminen, miksi? Palveluita vähän työnantajille ja sen tapaamisen valmistautuminen. Käydään noita sitten tuossa vielä 10 minuuttia. Mä lähtisin miettimään tätä. Valittava usein kuulee tuolla kentällä, kun kiertelee, että organisaatio, johto, päälliköt, esihenkilöt ei välttämättä tiedä, mikä se työvalmennuspalvelu heillä on. Ja jotenkin heitä pitää aina muistuttaa, että organisaation niin kuin ylimmän johdon ja näiden tehtävä on koko ajan myös tuoda sitä esille sinne työnantajille. On se sitten joku esite, flyeri, joku juttu. Ne varmasti tapaa sellaisia henkilöitä, päättäjiä. Et jotenkin heille pitää, että hei muista nyt Matti sanoa, kun sä menet sinne isoon kokoukseen, niin hei muista mainita meidän tästä työnantajan palveluista. Sitten tietysti nämä valmennuspalvelut, valmentajat ja muut työntekijät. Mun mielestä muutkin työntekijät on oleellinen, että ne tietää, mikä se työvalmennuspalvelu on. Tämä liittyy aika paljon sitten semmoiseen tuotteistamiseen. Että sillä organisaatiossa on tavallaan ne valmennuspalvelut tuotteistettu. Puhutaan ehkä sisäisestä tuotteistamisesta ja ulkoisesta tuotteistamisesta. Mutta se, että sisäinen tuotteistaminen tarkoittaa sitä, että se oma organisaatio tietää, mikä se valmennuspalvelu esimerkiksi on. Sitten otetaan kumppanit. Mitä enemmän sinulla on kumppaneita, työnantajia, ketkä tulee teidän niin kuin nimellä esille ja toimii referenssinä, niin älyttömän tärkeä. Itse asiassa referenssi on tänä päivänä jopa kaikista tärkein, että sulla on aina joku referenssi, kun monesti ne kysyykin, että hei, voit se kertoa jonkun hyvän kokemuksen. Se myy kyllä älyttömän hyvin. Referenssi on vaikea saada, vaikka ne kaikki ei lähde siihen mukaan. Näin. Hyvä. No tämä on oikeastaan tuotteistamisesta tietysti se, että minkä asiakkaan ongelman haluamme ratkaista. Ja mitä arvoa lopputulosta hyötyy asiakas tavoittelee meidän tarjontamme näkökulmasta. Ja mä korostin myös, mitä ongelmia ratkomme nyt ja mitä voisimme ratkoa tulevaisuudessa. Tämä on sellainen asia kanssa, että mitä kannattaa keskustella niiden työnantajien kanssa. Että miten te näette vaikka 2-3 vuoden päästä tämän teidän toiminnan? Ihan avointa keskustelua. Te ette voi sitä välttämättä tietää. Se pitää kysyä heiltä suoraan. Sitten mä mietin, minkä muiden toimijoiden jättämän aukon täytämme. Paljon ehkä puhutaan rekryfirmoista, että ollaanko me sitten niin kuin työvalmennuspalvelujen tarjoajat samalla viivalla. Varmaan jonkun verran joo. Jos te lähdette ehkä sille niin kuin linjalle, niin silloin pyrkikään perustelemaan se ehkä myös sen hinnankin näkökulmasta tai sitten sen asiakkaiden tuttuuden näkökulmasta. Ja tietysti tavallinen rekrytointi maksaa 2 kertaa kuukausipalkka, asiantuntija 3 kertaa kuukausipalkka. Eli rekrytointifirmojen kautta niin kuin on ihan törkeän kallista. Se on kyllä hintava homma. Et ne hinnat pitäisi pystyä perustelemaan, jos sillä niin kuin näkökulmalla mennään. Itse mietittiin kerran tuon messukeskuksen kanssa, kun heillä on varamiespalvelu, joka rekrytoi sitten tavallaan kaikkiin niihin tilapäishommiin. Että tavallaan asiakkaita oli niin kuin erityisammattioppilaitoksesta, että ne ilmoittautuu niin kuin varamiespalvelun työnhakijoiksi ja sitten messukeskus rekrytoi ne tietyt ihmiset, jos puhutaan ehkä tämmöisestä osatyökykyisten rekrytoinnista tai yritysvastuun kantamisesta, niin messukeskus tavallaan, joka ostaa sen rekrytointipalvelun, niin he haluaa itse, että se rekryfirma toimittaa heille sitten vaikka osatyökykyisiä henkilöitä heille töihin. Eli tavallaan se käännetään niin kuin näin päin se yritysvastuu. Näin. No tässä oikeastaan, en tiedä onko moni kuullut tästä ratkotyömuokkaisen ratkomenetelmästä. Tällä hetkellä tehdään isollekin firmoille työmuokkausta. Neuvotellaan ihan älyttömän isojen firmojen kanssa työmuokkauksesta tällä menetelmällä. Eli
me lähdetään neuvottelemaan yrityksen johdon kanssa, esimiesten kanssa. Sen jälkeen me lähdetään muokkaamaan tuommoista uutta työnkuvaa sinne. Ja se on meidän peruspalvelu tässä. Eli me saataisiin räätälöityä muokattua uusi työnkuva sinne yritykseen, joka perustuu aika pitkälle siihen heidän perustehtävään, mitä siinä yrityksessä tehdään. Tästä löytyy paljon sitten kyllä tietoa ihan tuolla Ratko-nimelläkin sitten kannattaa käydä tutustumassa. Ja sitten meillä on lisäpalveluna itse asiassa tässä, me voidaan tehdä tämmöisiä työn vaativuuden arviointeja ja sitten auttaa sitä yritystä rekrytoimaan siihen räätälöityyn työnkuvaan niitä ihmisiä. Ja sitten toi viimeinen oikeastaan, että meillä on sitten käytettävissä meidän verkostolla tämmöinen työhönvalmennuspalvelu tarvittaessa. Eli sitten me kysellään meidän verkostolta, että olisiko teillä asiakkaita tuonne firmaan töihin ja olisiko teillä tarjota työhönvalmennuspalvelua. Tavallaan kaikki voittaa. Näin. Joo. Miettikää näitä asioita. Mitä palvelu teillä on yrityksille ja muille organisaatioille? Miettikää niin kuin aika isossa kuvassa sitä. Niin kuin laajasti sen oman organisaation ja verkostojen ja oman työn näkökulmasta. Miettikää jotakin muutakin kuin se työhönvalmennusta, palkkatukea, työkokeiluja ja niin edelleen. Et mitä se voisi muuta olla? Se voi olla ihan oikeasti tapahtumien järjestämistä, se voi olla esimerkiksi tutkimus- ja kehittämishankkeita, se voi olla sponsorointia. Eli me tehdään aika paljon, meillä on Santa Claus Foundationin kanssa tehty yhteistyötä, Monsterin kanssa yhteistyötä ja hyvin eri näkökulmista. Ja tietysti mieti, miten voit vähentää sen työnantajan vaivaa sillä palvelulla. Mitä helpompi ja miten paremmin sä kuvaat sen palvelun sille työnantajalle, että tulee sellainen fiilis, että hei, tämä on hyvä juttu, tämä on helppo mulle, hei, ruvetaan yhteistyöhön. Tietysti sen työnantajan pitää saada aika nopea käsitys siitä, että mitä sä oot tarjoamassa ja mihin hintaan, eli aikaa ja vaivaa niin kuin tässä tilanteessa. Näin. Ja no joo, tuotteista, miettikää tätä. Sitten kun teillä on edelleen se palvelu, niin paketoikaa ne semmoisen palvelukokonaisuuksiin, moduleihin, niin miettikää sitten, että mitä te aina tarjoatte niistä sille työnantajalle, ei kaikki. Hyvä. Vielä muutama slaidi, niin meillä on aikataulussa. Mitä pitää tehdä ennen työnantajan tapaamista ja yhteydenottoa? No tietysti tutustu yrityksen toimialaan ja toimintaan. Ymmärrä yrityksen haasteet, harkitse aina mitä tarjoat yrityksen, älä kaikkea. Ja tästä on tehty tutkimustakin. 74% niistä kaupoista niin sanotusti onnistuu, jos ymmärrät sen yrityksen tarpeet ja haasteet. Se on aika kovalla prosentilla. On käynyt monta kertaa sillä tavalla, on saattanut työnantaja kysyä, kun olen käynyt työnantajakäynnillä, että oletko se sinä tänne tulossa töihin, tai sitten tullut kommentti, että oletpa tehnyt hyvin kotiläksyt. Eli olen pystynyt kertomaan älyttömän paljon siitä yrityksestä. Niin se kyllä myy siinä tilanteessa älyttömän hyvin. Että se tilanne ole tällainen, mitä tämä kuva tuossa esittää. Joo. No niin, mistä saa tieto yrityksestä, mitä? Eli siellä tietysti nämä perinteiset. Finder LinkedInin kotisivut. Ja LinkedIn on semmoinen, että mitä suosittelen, että käyttäkää. Saadaan tietoa, mitä toimialoja siellä on. Tehkää tuttujen toimialojen kanssa ensin yhteistyötä. Ja kopioikaa niitä sitten vähän samansuuntaisiin. Henkilöt, ketkä sillä työskentelee ja ketkä pystyy tekemään niitä päätöksiä. Ja puhu sitä aasinsillasta. Eli sellaisia juttuja tavallaan, millä sä voit soittaa sinne, että sä et ole heti tarjoamassa sitä asiakasta. Ja yrityksestä, niin kuin LinkedInissä löytyy tosi paljon tietoa. Mistä vastaa yrityksestä se henkilö, ketä sä ehkä kontaktoit, hänen työhistoriaansa voit katsoa, sä voit sieltä saada ihan oikeasti aasinsiltoja, siellä voi olla yhteisiä tuttuja kenties olla. Koulutushistoriakin voi olla vähän samantyyppinen, sä voit katsoa mitä se on postannut, mitä se on kirjoittanut sinne, sieltä voi löytyä sitten monimuotoisuussanoja, yritysvastuu, rekrytointi, osatyökykyinen, täsmätyökykyinen, vähän sen arvomaailma. Ja tietysti, jos olet saanut sen tapaamisen sovittua, niin sä voit pyytää sen kaveriksi ja laittaa sitten viestiä, että hei, ensi viikolla tavataan, hieno juttu. Itse yksi perjantai mulle soitti yksi kollega ja sanoi, että hän on menossa tapaamaan CGI, tämmöinen IT-alan firma ja tiettyä henkilöä. Sitten mä sanoin, että oletko katsonut LinkedInissä, ketä sä menet tapaamaan? No en ole käynyt katsomassa. Mä sanoin, käypä katsomassa, niin sulla paljon helpottuu se tapaaminen. Sun ei tarvitse käyttää aikaa sillä tapaamisen alussa sitten sellaisiin asioihin, mitkä sä ehkä olisit joutunut, jos sä et olisi käynyt tarkistamassa ja vielä tsekkaamassa sen yrityksen ja henkilötkin taustalla. Älyttömän hyvä. Ei mene hirveästi edes aikaa. Vartti tunnissa katot tosi paljon tietoa.
No joo, pari minuuttia vielä. Niin. Eli mitä ennen tapaamista voit lähettää? Agenda ja tavoite sille tapaamiselle. Silloin sä koko ajan viestität, että sä oot oikeasti niin kuin, tiedät asiasta ja haluat niitä ratkaisuja ja oot miettinyt sitä asiaa. Voit laittaa vähän materiaalia sinne etukäteen, aika suppeasti tietysti. Referenssiä, yksi referenssi riittää ja voit laittaa pari kysymystäkin. He voi vähän etukäteen näihin valmistautua. Ja tietysti kun ollaan tapaamisessa, niin lopuksi vedetään yhteen, että ollaanko samaa mieltä, miten asiassa edetään vai edetäänkö. Kerran kanssa oli tuo Valmet Automotive ollut meidän asiakkaana ja sinne oli tosi vaikea kanssa päästä. Ei alueelliset, ei Turun ammattioppilaitokset eikä ketkään muut, niin sitten kirjoitin kahden varmaan lauseen sähköpostin Tomi Salolle. Ehdotin yhteistyötä, kävin ensin yrityksen taustat läpi ja huomasin, että mitä sieltä puuttuu, jotka liittyy työllistämiseen. Heillä puuttui sitten tämmöinen osatyökykyisten erityisryhmien työllistäminen. Se edellä meni, niin heti soitti muuta. Tavataan. Ja niin käytiin sitten Valmetilla muutama kerta ja sinne meni sitten hyvinkin erilaisia työtehtäviä, 3 eri tasoisiin työtehtäviin. Näin. Hyvä. Mutta jos haluaa vähän lisätietoa, niin tämmöinen nettisivu löytyy. Siellä löytyy kaikki palvelut, mitä tällä hetkellä tarjotaan, jotka liittyy sitten työllistämiseen ja sen edistämiseen. Niin tämmöinen. Tässäpä oikeastaan mun tämmöinen pika luento aiheesta. Tosiaan niin tämä on niin iso kokonaisuus aihe ja itse tykkään kyllä kovasti tätä hommaa tehdä. Ja poika sanoikin joskus mulle, että älä viitsi koko ajan työllistää. Se on tavallaan aina on ne työnantajalla sit päässä ollut, että aina näkee niitä mahdollisuuksia. Näin. Ei mitään. Kiitoksia, kun jaksoitte kuunnella. Sitten jos tulee kysymyksiä, niin mielellään vastailen. Kiitos paljon, Pauli. Joo, täällä onkin pari kysymystä sulle. Miten teillä on huolehdittu tallennettavan tiedon tietosuojasta työnantajatietojen osalta? Eli mitä tietoja tallennetaan yrityksistä? Ja joo, miten tämä on kysyttäessä selvitetään? Miten tämä kysyttäessä selvitetään työnantajalle? Ja esimerkkinä tässä on annettu vielä TE-toimiston yrityspalveluiden käytössä oleva kasvu CRM-tietosuojaseloste. Joo. Miten mahdollista? Eli me käytetään sellaista tietoa yritysyhteistyössä, mitkä on julkista. Eli se käytännössä tarkoittaa sitten, että mitä sä saat tuolta yritysrekistereistä. Ja silloin kun se tieto on siellä, niin silloin se on julkista tietoa. Ja jos sä olet yhteyksissä yrityksiin, niin sun pitää vaan mainita se, että mistä sä oot sen tiedon saanut. Se on ihan näin. Ja sitten me tehdään tietysti paljon kaikki TE- ja ESR-hankkeet tämmöistä tietoa. Nekin on julkista tietoa. Ja kuka on lähtenyt mukaan tällaisiin, mennyt Finderiin tai hankkeisiin, niin silloin ne tietää, että se on julkista tietoa. Et siihen ei tarvitse mitään erillistä suojausta. Itse asiassa mä teen jonkun verran tämmöisiä niin kuin työn analyysejä henkilöistä, niin siihen meillä on sitten pilvessä semmoiset suojatut kansiot, sähköiset kansiot, johon esimerkiksi kukaan muu ei pääse kuin minä. Kellään muulla ei ole käyttöoikeuksia niihin kansioihin. Mutta yritystieto, mitä käytetään, niin se on ihan julkista tietoa. Mm. Ja tietenkin sitten tässä yhteistyössä varmasti, niin kuin mainitsit nuo omat kansiot, niin niin siinä kerätään myös siinä yhteistyön varrella sitten sitä tietoa, eli sen tietoturvallinen niin kuin säilyttäminen on tietenkin ensisijaista. Ja joka vuosi me katsotaan, että tavallaan yleensäkin kaikki tietosuoja-asiat ja mitä meillä on rekistereitä ja päivitetään niitä. Ja sitten aina sähköpostissa on sellainen kohta, että halutessasi ilmoita, niin poistamme sinut vaikka postituslistalta. Ei se sen ihmeellisempää. Sitten täällä on tiivistetty Paulin sanoma, että on tärkeää siis identifioida, että mikä on tällä hetkellä rekrytoinnin keskeisin pulma ja kuinka se ratkaistaan. Joo. Vastausta siihen. Joo. Varmaan ehkä pari asiaa tulee mieleen. Rekrytoinnin ehkä pulma on se, että rekrytoijat ei ehkä osaa kohdata erilaisia hakijoita. Ja rekrytoijat rekrytoivat aina samanlaisia, kaltaisia ihmisiä. Ja tietysti jos puhutaan kohtaanto-ongelmasta, niin siinä mitä mainitsinkin, niin ei ehkä nähdä sitä niin kuin kohtaanto-ongelmaa niin kuin sellaisena, tai etsiä siihen ratkaisua, että sitä työtä voi tehdä vähemmälläkin osaamisella ja kasvaa siinä työtehtävässä.
Tätä mä monesti kyllä haastoin työnantajia. Muistan, mikähän se oli, Wolf, vai mikähän se oli toimistoalan yritys Vantaalla. Se on pohjoismainen, olisiko ruotsalainen, vaan Norjalassa omistuksessa. Mä sitten kysyin, että asiakaspalvelutehtävistä pitää varmaan ruotsia osata täydellisesti. Mutta ei tosiaankaan tarvitse. Että osaa puhelun yhdistää oikeille ihmisille. That's it, se riittää. Et haastaa sitä työnantajaa, että mikä se on se osaaminen, mitä siinä työssä oikeasti pitää osata. Niin. Hyvä. Sitten täällä todetaan, että suosittelit, että tapaamisessa kannattaa olla referenssi, kokemus, joo, josta kertoa eteenpäin. Olisiko sulla vinkkejä, miten näin IPS-valmennuksen alkuvaiheessa, että mitä positiivisia kokemuksia voisi kertoa ennen kuin asiakkaat on vielä saatu työllistettyä? Itse asiassa IPS, eli mähän en tee puhtaasti asiakastyötä. Mä mietin nyt tuossa, eli tällä hetkellä esimerkiksi tuo Springhouse tekee Varman kanssa sitä IPS-mallia, toteuttaa sillä ammatillisen kuntoutuksen puolella. Et mä melkein kysäisin tai katsoisin, että mitä se Varma tai Springhouse on nyt sen IPS:n kanssa tehnyt ja minkälaisia kokemuksia sieltä on tullut. Eläkeyhtiö tietysti on tullut kokemuksia, mutta onko sillä eläkeyhtiöiden yritysasiakkaalla kokemuksia? Et se on tietysti, en osaa oikeastaan muuta, että melkein kaivasin sitä tietoa sitten niin kuin Springhouse, Varma ja IPS näillä sanoilla, että mitä sieltä on. Ja en mä tiedä, miksi ei voisi soittaakin sinne Springhouselle. Ja toki meillä varmasti hyvin pian onkin sitten myöskin meidän alueellisissa IPS-kokeiluissa sitten työllistymisiä, eli varmasti pian on hyviä esimerkkejä myös omasta takaa. Ja mä mietin vaan tuossa, että Sami on kumppani tuoton työllistymisen yksiköstä, koska tavallaan teillä voi olla niin kuin, tavallaan niin kuin siihen sivuavaa niin kuin kokemusta ja tietoa sitten, että siinä mielen. Mutta tuolla esteetorekrytointi.fi/palvelut, niin tai esteetorekrytointi.fi/referenssit, sieltä löytyy ainakin referenssejä, mitä me ollaan käytetty paljon, niin kuin, mitä me ollaan saatu niin kuin ihmisiltä ja yrityksiltä. Että näin, referenssit pitää sitten ansainta melkein itse. Ja lupa olla niiden kertomiseen. Kyllä, sekin on tärkeää varmistaa. Kyllä. Sitten täällä kiitetään mielenkiintoisesta esityksestä ja nostit esille, että työllistettävät eivät aina ole niin sanotusti houkuttelevaa porukkaa. Miten olet itse pyrkinyt murtamaan tätä myyttiä? Joo. Oli hauskoja kokemuksia kyllä, mä muistan. Muistan kerran, se oli Kalustetukku Oy, ja kerroin, että mistä on ja mitä teen, ja sitten se sanoi, että oletko tulossa yksin, kun mä sanoin, että mä voisin tulla käymään. Sattui, tuutko yksin vaan asiakkaiden kanssa? Mä sanoin, että no, miten sulle sopii? Sattui, tuu ensin yksin. Sitten mä menin yksin, tutustun palveluun, ja sen jälkeen meillä oli lupa tulla ryhmän kanssa sinne. Ja päästiin niin kuin sen ryhmän kanssa tutustumaan. Silloin se työnantaja pääsee näkemään, kokemaan ja näkee, niin kuin, että minkälaisia ne työnhakijat on. Mä tein aika paljon itse sitä Espoossa, sitä hommaa. Niin monesti joku yritys saattoi kutsua meidät kahville ja juottiin kahvia, niin aina joku melkein pääsi niistä porukasta sitten aina töihin. Mutta kyllä mä niin kuin lähden niin kuin pitkälle sitä sen työn näkökulmasta. Et unohdetaan se asiakas hetkeksi, että minkälaisia tehtäviä, voidaanko niitä muokata, räätälöidä, mitä se niinku tekijältään vaatii. Eli sitä keskustelua sen työnantajan kanssa. Silloin me ei puhuta siitä yksilöstä tai yksilön ominaisuuksista, vaan siitä työstä. Ja näihin aina rekrytointi tavallaan käy. Eli kun lähdetään rekrytoimaan ihmisiä yleensäkin, niin mehän avataan työnkuvaa, että mitä se on, mitä se vaatii, minkälaista osaamista, minkälaista koulutusta. Et se työtehtävä edellä käydään keskustelua. Sen jälkeen he huomaa, että hei, mullahan onkin täällä tämä Gabriel, joka on ruotsinkielen taitoinen, ja sillä on itse asiassa tuommoinen koulutus, se olisi aika hyvä tähän juttuun. Gabrielle voi olla, että se on sairastunut vaikka skitsofreniaa 5 vuotta sitten, mutta hän on taas parantunut siihen mennessä ja kaikki on kondiksessa. Silloin tavallaan unohtuu ne ihmisen diagnoosit, sairaudet ja muut. Muistan kerran oltiin yhden, itse asiassa skitsofrenia oli sairastunut ja oli pitkä aukko työhistoriassa ja mentiin työhaastatteluun. Ja hän kyllä hurmasi heti sen työnantajan siinä aluksi. Ja työnantaja kysyi siinä, että hei, että tässä on 5 vuoden
tämmöinen, että et ole tehnyt mitään. Sitten se nainen sanoi, että joo, mä silloin vähän sairastelin, mutta nyt on tosi hyvässä kunnossa. Ja mentiin eteenpäin, se unohtui täysin siinä sitten keskustelussa. Että tavallaan se työtehtävä, vaatimukset edellä mentäisi mieluummin kuin sitten se asiakkaan niin kuin kyvyt ja osaaminen tai sitten osatyökykyisyys, ei missään nimessä, ei mekään haita heikkouksia töitä. Entä sitten nyt korona-aikana, onko sinulla vinkkejä, että miten lähestyä yrityksiä parhaiten? No tietysti tarjotaan niitä etätapaamismahdollisuuksia. Vaikka tietysti IPS:hän on se aika pitkälle se kasvotusten, mutta kyllä tänä päivänä tämä nyt on tullut semmoiseksi normiksi meillä kasvotusten niin kuin tapaamiseen. Et kyllä me niin kuin paljon tavataan työnantajia niin kuin tämän välityksellä ja pidetään tosiaan koulutuksia ja työpajoja ja tehdään työn vaativuuden arviointia ihan niin kuin tämän etänä. Niin kuin. Ei mikään ongelma. Mutta tietysti alasta riippuu, joo. Kyllä. Miten sitten, kun monet työnantajat ovat aika kovilla ja yritykset kovilla nyt, niin voi olla, että työhönvalmentajat joutuu vastaamaan kysymyksiin, että miten te nyt lähdette tällaista ehdottamaan tällaisena aikana, että meillähän on kaikilla tosi vaikeaa, niin millaisia kokemuksia teillä on niin kuin toimimisesta noin yleensä palvelun tarjoamisesta pandemia-aikana? Joo, silloin meillä kannattaa niin kuin lähteä niin kuin tarjoamaan niin kuin kauemmaksi sitä niin kuin kohti tulevaisuutta. Ja no meillä esimerkiksi alkaa tuossa elosyyskuun vaiheessa yhden ison sairaanhoitokuntayhtymän kanssa yhteistyö. Just sen takia ollaan siirretty se syksyyn, koska tällä hetkellä se aika ei ole sovelias. Heillä on muuta tekemistä, heillä on niin paljon kiireitä. Eli silloin kannattaa tarjota silloin sitä niin kuin aikaa. Että hei, otetaanko vaikka 3 kuukauden päästä uusi steppi, kokoonnutaan, pidetään palaveri, katsotaan tilanne. Eli tavallaan sä pidät sen yrityksen kuitenkin siinä koko ajan niin kuin agendalla, että et sä vaan löysää sitä. Ja tietenkin on tietyt alat myös, missä työt ovat jopa lisääntyneet koronan myötä, että sekin on hyvä muistaa. Kyllä. Sitten kiitetään koulutuksesta, älyttömän hyvä ja inspiroiva puheenvuoro. Tuosta itsevarmuudesta, osaamisesta ja asenteesta, kun saisi itselleen annoksen, niin olisi huippua. Eli tällaiset palautteet. Jostakin kannattaa lähteä liikkeelle tavallaan, että se on varmaan semmoinen tuttu, turvallinen ja sitten me oikeastaan kannustan, jos sulla on työpari, kenen kanssa tehdä, niin tehkää työparityöskentely. Ja IPS:ssä on nämä työhönvalmennuksen tiimit tosi tärkeässä osassa, että on monia sitten kollegoita, kenen kanssa sparrailla. Joo. Sitten kysytään vielä. Tässä nyt viimeiselle kysymykselle vielä aikaa, että oletko ollut itse mukana työhaastatteluissa tai onko valmentajat yleensä olleet myöskin osallisena haastattelutilanteessa? Joo, paljonkin olin silloin, kun tein työhönvalmennusta, niin olin tarvittaessa kyllä mukana haastatteluissa. Muistan kerrankin sellainen, se oli itse asiassa Musiikkitukpek, oli tämmöinen yritys tuolla Martinlaakse, ei sitäkin ole enää sitä Musiikkitukpekkiä, niin mutta se oli tosi mukava työnantaja, siellä oli aina mulla porukkaa hommissa tai harjoittelussa, niin mulla meni kaveri, joka oli tosi paha änkyttämään, niin me opeteltiin sitten se työhaastattelu tavallaan ihan vähän niin kuin etukäteen, ja sitten mä asemoin itseni sellaiseen paikkaan, että hän pääsi katsekontaktilla aina minuun, eli mä olin vähän sen työnantajan takana. Ja me tuotiin se tilanne ihan avoimesti esillekin siinä haastattelussa, että Jarkolla jännittää nämä tilanteet ja voi sitten tuon puheen kanssa olla sitten hankaluuksia. Välillä se haki minusta katsekontaktia ja sitten kuitenkin haastattelu meni hirveän hyvin. No se meni niinkin pitkälle se homma, että mä olin sitten saatu mennä aamulla sinne firmaan. Mulla oli oma semmoinen nurkkaus sillä toimistoilla, eli mä tein siellä hommia itse ja näitä työhönvalmennushommia niin kuin missä tahansa olisi ollut omalla toimistolla. Sitten mulla oli pari tyyppiä aina siellä hommissa, niin mulla oli tavallaan aina käytettävissä, jos jotakin tuli. Mutta samalla mä pystyn tekemään omia hommiakin. Tavallaan se sopi työnantajille ja se oli minusta ihan hauskaa tehdä töitä sillä työnantajan luona sitten niin kuin muitakin. Mutta on paljon ollut haastattelussa mukana, kyllä. Mutta tietysti niihin voidaan valmistautua. Et tietyllä alalla niin jopa 80% me voidaan etukäteen tietää, että mitä sieltä kysytään. Kyllä vain. No niin, Pauli, suur kiitos mukana olosta ja tosi tärkeistä viesteistä, mitä meille toit. Nyt meillä on 5 minuutin tauko. Me jatketaan kello 11.00.
Ei mitään, kiitoksia ja toivottavasti pääsen lisää teidän kanssa vielä. Tämä oli niin lyhyt aika tosiaan, että tässä meni säkkiä aikaa pitempään. Kyllä, olisimme myös mielellään kuunnellut lisää, mutta aika siirtyä eteenpäin. Hyvä. Kiitos. Ja kaikille mukavaa päivää ja tsemppiä. Olette hyviä. No niin, kello oli 11, eli jatketaan sitten ohjelmaa. Eli nyt kuulemme Sami Niemiruotia ja Kanerva Medeliä Helsingin kaupungin tuetun työllistymisen palvelusta. Ja aiheena on työnantajayhteistyö. Olkaa hyvät. Moi kaikki, kuuluuko ääni hyvin ja näkyykö video? Kyllä vain. Okei, oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille ja tosiaan kiitos edelliselle puhujalle Paulille tärkeistä nostoista. Ja kiitos tosiaan, että päästiin tänne puhumaan teille tänään. Mä olen Sami Niemiruut ja johtavana työvalmentajana Helsingin kaupungin tuetun työllistymisen palvelussa. Ja oma tausta tuettuun työllistymiseen on sellainen, että mä olen tehnyt vammaistyötä sieltä vuodesta 2002 lähtien ja oikeastaan sitä vuodesta 2013. Mun työ on keskittynyt joko tämän tuetun työllistymisen tai ammatillisen kuntoutuksen tuottamiseen, kehittämiseen tai johtamiseen. Ensiksi autismisäätiöllä ja sitten Helsingin kaupungilla nyt viimeisen 2,5 vuotta on ollut tuetun työllistymisen palvelun johtavana työvalmentajana. Mä olin myöskin tämän THL:n IPS-asiantuntijatyöryhmän yhtenä jäsenä, kun tätä pilottia silloin aikanaan suunniteltiin. Ja sitten mulla on täällä mukana kollega Kanerva, jos esittelet itsesi. Joo, eli hei vaan munkin puolesta. Mä oon Kanerva Medeli ja mä oon työhönvalmentajana tällä hetkellä tuossa työkykyisempi Stadi-hankkeessa. Mutta mä oon tehnyt tätä työhönvalmennustyötä sellaisen 5 vuotta nytten. Ja aikaisemmin oon tehnyt sitten vammaisten työ- ja päivätoiminnassa ja vähän asumisenkin puolella. Joo. Jees, ruvetaanko rullaamaan meidän esitystä eteenpäin ja kysymyksille aikaa sitten lopuksi. Me avataan tässä meidän esityksessä hieman taustaa tästä tuetusta työllistymisestä Helsingissä. Toisaalta sitten sitä, että minkälaisia tuloksia siitä on saatu. Sitten me halutaan kertoa teille myöskin tähän liittyvistä oivalluksista työnantajayhteistyössä. Myöskin me halutaan kertoa siitä, että miten työnantajat on kokeneet tämän yhteistyön. Minne meidän asiakkaat on työllistyneet ja minkälaisia työnantajia me kohdataan ja toisaalta sitten, että mikä tukee sen yksittäisen työhönvalmentajan onnistumista ja millaisia ominaisuuksia tämä työhönvalmentaja tarvitsee siihen, että hän menestyy tässä työssään mahdollisimman hyvin. Mennään seuraavaan diaan. Tuetun työllistymisen palvelu on siis osa Helsingin kaupungin vammaistyötä ja perustettu vuonna 1995 Suomen ensimmäisenä tuetun työllistymisen palveluna. Ja tästä lähtien tämä palvelu on toiminut ja myöskin pystynyt pysymään ajassa mukana ja muokkautumaan aina kulloisenkin tarpeeseen. Me tuotetaan tällä hetkellä siis laatukriteereiden mukaista työhön valmennusta ja asiakkaina on 18 vuotta täyttäneitä helsinkiläisiä, joilla on taustalla usein jokin kehityksellinen tai muu häiriö tai vamma. Tämä palvelu myönnetään sitten sosiaalihuoltolain tai kehitysvammalain kautta sellaisille asiakkaille, jotka sitten tarvitsevat pikkusen räätälöidympää tukea työllistymiseen. Ja tämä palvelun kesto perustuu aina asiakkaan tuen tarpeeseen. Ja palvelua tosiaan käyttää meidän kaikissa yksiköissä ja ostopalveluissa noin 300 asiakasta vuodessa. Meillä on siis tämä tuetun työllistymisen palvelu niminen yksikkö, jossa on 13 työhönvalmentajaa ja minä. Ja sitten meillä on 4 eri toimintakeskuksessa työhönvalmentajia plus sitten meidän ostopalvelun tuottajilla, muun muassa aulatyökodissa ja rinnekodilla on työhönvalmentajia, jotka myöskin tätä palvelua tuottavat. Me saatiin tänä vuonna tällainen Zero Projectin Innovative Policy Award, joka osaltaan toi näkyväksi sen, että tämä toiminta kestää tarkastelua myöskin kansainvälisen vertaisarvioinnin näkökulmasta.
Tämä on hyvin laaja verkosto. Siinä toimii noin 5000 asiantuntijaa 150 eri maasta. Okei, mennään seuraavaan kuvaan. Työkykyohjelman, tämä työkykyisempi stadi, tämä Helsingin hanke, jakautuu niin, että tämän työkyvyn tuen toimenpiteitä toteutetaan laajasti ja poikkihallinnollisesti yhdessä. Ja tässä sitten taas tämä tuetun työllistymisen menetelmät kokonaisuus on sijoitettu tänne niin kuin, tuetun työllistymisen palvelun yhteyteen, ja siellä sitten nämä keskeisimmät toimijat on sekä vammaistyössä että aikuissosiaalityössä. Ja tässä hankkeessa me tosiaan pilotoidaan tätä laatukriteereihin perustuvaa työhönvalmennusta nykyistä laajemmalle kohderyhmälle, ja tavoitteena tämän hankkeen aikana saada siihen noin 40-50 asiakasta kerrallaan. Sen lisäksi me ollaan laajentamassa tuetun työllistymisen menetelmien keinovalikoimaa tällaisella JobCenter-toiminnalla, joka sitten varmasti myöskin madaltaa entisestään niitä kynnyksiä päästä työelämään kiinni. Ja tässä kaikessa tämä kokemus, tämä pitkä kokemus tuetusta työllistymisestä, niin se auttaa myöskin tämän koko hankkeen läpivientiä Helsingissä. Se on osoittautunut nyt jo erittäin niin kuin, toimivaksi ratkaisuksi. Mä alan kohta avaamaan vähän niitä taustoja, jotta saatte vähän käsitystä siitä, että minkälainen on tämä meidän tuetun työllistymisen maailma, jos me työskennellään, ja toisaalta mihin nämä meidän kokoomat vinkit ja hyvät käytänteet perustuu. Mutta virittäydytään tähän teemaan katselemalla väliin tämmöinen muutaman vuoden tuore video. Moikka Mikko! Morjesta! Eikö me oltu menossa työkkäriin nyt? Kyllä. No niin, mennäänpä. No mä haaveilin just, että mä halusin tehdä toimistopalaisen töitä ja että pääsisinpä jo töihin, että ei tarvitse olla kotona ne päivät ja ei saisi tekemistäkin. Mä valmistuin ja silloin koulusta tuli keskustelemaan jo siinä vaiheessa työvalmentaja. Sitten kun koulu loppui, niin sitten tuli mulle työvalmentaja. Me tarvittiin tänne apua ja sitten mä kuulin niin kuin muilta meidän firmasta, että oli aiemmin ollut tuetun työn kautta siellä kotbyyssä työntekijä ja he oli tosi tyytyväisiä, niin sitten me päätettiin, että miksei me myös otettaisiin. Toivottavasti sitten tulee kiire loudas, niin tää hommiin sitten. Joo. Kyllä, miehättäjähän näitä tykkää. Niin. Viihtyy tää siis tosi hyvin. Tää niin mä oon ymmärtänyt, niin se on tosi kiva. Tänään tulee sitten vielä lisää, niin Mut sitten ei tarvitkaan leikkaa. Perjantaa mä en tää leikkaa mattopäivä. Joo. Ensimmäisen kerran, kun Joel tuli sitten niin kun tänne työvuoroon, niin silloin oli tää työvalmentaja Anneli mukana. Ja tarkoitus oli, että Anneli on niin kuin koko päivän ja ehkä myös toisen työpäivän mukana, jotta niin kuin kaikki sujuu hyvin ja että Joelistakin tuntuu, että on omaksunut hommat hyvin. Lähti kyllä hyvin käyntiin. Meillä on semmoinen periaate työvalmentajan kanssa, että jos mulla on jotain asioita, mikä mua ihmetyttää tai kysyttävää, niin silloin mä otan yhteyttä ja sitten he on käynyt täällä moikkaamassa. Mun mielestä on hyvä, että on työvalmentaja kaikilla, että on joku semmoinen tukihenkilö siinä mukana. Siis me käytiin täällä niinku katsomassa tää paikkaa, mitä mä tuon tämän tekemään. Sitten mä niinku aloin niinku tutustumaan niihin työtehtäviin. Ja on ollut vaikeampiakin, mitä en itse hiffannut. Mutta sen jälkeen sujuu. Sujui siis hyvin. Et kun mä pääsin tänne, niin tuntui, että nyt mä sain työpaikan täältä. Ja helpotuin, kun mä sain tän ja sit sain joku tekemistä. Mä oon ollut täällä 10 vuotta. Mä teen ihan itsenäisesti töitä täällä. Ja tarvittaessa saan apua, jos tarvii.
itsetunnolle se tekee ihan hyvää. Et oli ihan tyytyväinen, että sai töitä. Kaikki ei saa. Anteeksi, onko teillä mausteet? Joo, mä voin tulla näyttämään. Joo. Sitten kun kouluaikana teit työelämään, niin sehän on jo aika suuri kynnys. Ja se tuntui paljon helpommalta siirtyä töihin, kun oli joku tuki ja turva. No mun mielestä se, että on se jatkuva tuki siellä taustalla, niin auttaa siinä, että täällä kun kesätyöt loppuu elokuussa, niin kukaan ei putoa silleen tyhjän päälle, vaan sitten on apua ja tukea siitä eteenkinpäin löytää seuraavaa työpaikkaa, ettei mene sitten koko talvi töitä etsiskellessä ja miettiessä, että mitä sitä tekisikään. Toivon, että on töitä sitten elokuussa. Työvalmentaja auttaa mua aika paljon etsimään jo tässä vaiheessa. En pidä mitenkään mahdottomana, että olisi. Eli Mikko, meillä on ensi viikolla seuraava tapaaminen. Kyllä. Niin silloin meidän pitäisi lähettää hakemuksia. Me nyt tietää aika hyvin, että mitkä on sun työn raamit, millaista työtä me etsitään sulle. Niin, montako hakemusta me laittaa vetämään? Niin, monta hakemusta laitetaanko, että sitten työpaikka löytyy? Tässä kuvassa näkyy tuetun työllistymisen tästä nimetystä yksiköstä vuosina 2017 ja 2020 välisenä aikana solmittujen työsopimusten määrä. Vuonna 2017 siis työsopimuksia syntyi 90 kappaletta, vuonna 2018 91 kappaletta, vuonna 2019 118 kappaletta ja vuonna 2020 92 kappaletta. Ja tässä tämä mielenkiintoinen kysymys onkin, että miten tämä koronavuosi vaikutti ja onko myöskin tällaisena poikkeuksellisena aikana mahdollista saada tuetun työllisyyden keinoin ihmisiä töihin. Ja kyllähän tämä tulos on yllättävä, sillä vaikka tämä vuosi 2020 oli poikkeuksellinen ja todella vaikea, niin näyttää kuitenkin siltä, että aika hyvin pystyttiin mukautumaan tähän tilanteeseen ja tämä koronavuosi ei kuitenkaan sit syönyt kaikkia työnantajien rekryhaluja aivan tyysti. Eli kuten tuo videollakin mainittu Anneli, meidän työnetsijä, sanoisi, niin, että liikettä pitää olla ja sitä myös onneksi viime vuonna oli. Ja vuoden aikana tämä sit vaikutti myöskin siihen, että ihmisiä myöskin työllistyi tämän pandemiankin aikana. Ravintola-ala oli selkeästi laskeva ala, eli menee tänne niin kuin ei tällä hetkellä vedä, eikä ole vetänyt oikeastaan sitten tämän niin kuin pahimman ajan jälkeen. Samoin sitten erilaiset toimistopalvelutehtävät, kun ihmiset on siirtynyt etätöihin, niin luonnollisestikaan niihin ei välttämättä työllisty tällä hetkellä kovin paljon ihmisiä. Mutta sitten taas siivous, logistiikka ja kaupan ala oli vahvassa nousussa meillä viime vuonna. Ja kyllä tätä vuotta sitten voi mielenkiinnolla tarkastella, että minkälaista tämä muodostuu. Tämä kriisihän on vielä kesken ja nähdään niitä vaikutuksia sitten vähän myöhemmin. Mennään seuraavaan kuvaan. Sitten kun me tarkastellaan näitä äskeisiä ja oikeastaan muitakin tuloksia pikkusen näiden asiakkaiden kautta, niin vuonna 2020 meillä oli työssäkäyviä asiakkaita 222 kappaletta ja vuonna 2019 210 kappaletta. Eli työssä käyvien asiakkaiden määrä on itse asiassa viime vuonna lisääntynyt. Työkokeiluihin tämä pandemia on vaikuttanut ja niitä oli tosiaan vuonna 2020 vain 49, kuin esimerkiksi vuonna 2019 niitä oli 72. Samoin työllistymisen valmistelua oli vuonna 2020 171 asiakkaalla ja vuonna 2019 153 asiakkaalla. Tämä siis tarkoittaa, että asiakas on tämän vuoden aikana meidän palvelussa, mutta on ollut siis työttömänä työnhakijana. Ja siis asiakashan on voinut liikkua tämän vuoden aikana sitten useassakin eri palveluvaiheessa, mutta yksittäinen asiakas näkyy vain yhden kerran näissä pylväissä, eli eri vaiheissa. Ja tosiaan tämä koronakriisi on vahvasti kesken, ja katsotaan, että mihin tämä nyt sitten johtaa ensi vuoden aikana. Siirrytään seuraavaan kuvaan. Kiitos.
ja millaiset alat sitten vetää. Eli mihin kannattaa sitä työn etsinnän huomiota kiinnittää. Meillä selvästi suurimpina on siivous, 22 työllistynyttä, logistiikka-ala 14, catering-ala 8, hoiva-ala 6, kiinteistöhuolto 6, puutarha 6, kaupan ala 5 ja toimistolla 5. Nämä olisivat viime vuonna tapahtuneet työllistymisiä. Ja tässä täytyy siis huomioida, että tämä loppuvuonna esimerkiksi tänne cateringin ja toimistopalvelulle ei juurikaan ole mitään liikettä tapahtunut. Tämä on alkuvuoden tapahtumista viime vuodelta. Ja sitten täytyy muistaa myös tämmöiset kausialat, niin kuin puutarhat, että vaikka tämä Linnanmäki-keissi, niin ne on oikeastaan sitten kesäaikaisia tapahtumia, että sitten tarvitsee talveksi keksiä jotakin muuta työtä. Yhtenä huomiona on se, että suurin osa tehtävistä on selkeästi suorittavaa työtä. Ja sitten meillä oli myöskin tällaisia ammattinimikkeitä, joita on ollut esimerkiksi eläintenhoitaja, aula-isäntä, saunan lämmittäjä, vartija, laitetyöntekijä ja jäteauton kuljettaja. Okei, mutta sitten kiinnostavaa on tietenkin aina se, että ja varmasti teitäkin kiinnostaa, miten niitä työpaikkoja saa löytää ja sitten millaisia oivalluksia tähän voi liittyä. Ja näitä on kyllä oikeasti hyvä pohtia, kun alkaa rakentamaan sitten yhteistyötä erilaisiin työnantajiin. Meillä on hirveän laaja kirjo työnantajia, kuten näkyy näistä eri aloistakin. Osa on yrityksiä, osa on sitten tämmöisiä säätiöpohjaisia, osa on sitten vaikka seurakuntia tai muita tällaisia ehkä yhteisöjä, jotka sitten jollakin tavalla toteuttaa sitä omaa perustehtävänsä työllistämällä myöskin ihmisiä. Mennään seuraavaan kuvaan. Ensimmäinen oivallus on siis se, että pitäisi palvella aina niin, että sitä voi suositella myös toiselle työnantajalle. On aivan valtavan tärkeää nähdä se työnantaja aina asiakkaana. Me tehtiin kysely työnantajalle vuoden 2019 lopulla, ja siihen vastasi sitten lopulta 41 työnantajaa eri aloilta. Ja pääosin työnantajat suositteli tuetun työllistymisen palvelua. Eli asteikolla 1 en missään nimessä suosittelisi, 10 suosittelisi lämpimästi, arvon 9 tai 10 valitsi 63,3% työnantajista. Ja arvon 7-8 valitsi 30% työnantajista. Ja tämä on sellainen asia, toisaalta mikä on yksi niitä sellaisia kivijalkoja, mistä täytyy olla aina kiinnostunut, kun tällaista palvelua kehittää, johtaa, toteuttaa, ihan mitä tahansa. Eli minkälaista arvoa me tuotetaan sille työnantajalle. Mennään seuraavaan kuvaan. Sitten toinen oivallus. Sen yhteydenpidon pitää olla helppoa ja mutkatonta. Tuossa vasemmalla kuviossa 41,5% työnantajista on ollut erittäin tyytyväisiä ja 53,7% erittäin tyytyväisiä yhteydenpitoon helppouteen tuetun työllistymisen palvelun kanssa. Kolmas oivallus on se, että rakenna sellaista yhteistyötä, joka vastaa työyhteisön tarpeeseen. Kysyttäessä tästä yhteistyön vastaamista työnantajien tarpeisiin ja työyhteisön tarpeisiin, niin 58,5% oli tyytyväisiä ja 34,1% erittäin tyytyväisiä. Eli näiden kuvien tarkoituksena on se, että tuota aina sellaista, joka tuottaa aidosti arvoa työnantajalle. Ja samalla luo niitä mahdollisuuksia myöskin niille tulevaisuuden onnistumisille. Meidän on aika paljon helpompi lähteä näillä referensseillä markkinoimaan itseämme toiselle työnantajalle, kun me ollaan tehty se aikaisempi työ hyvin. Ja aikaisemmat työvalmentajapolvet on tehneet sen erittäin hyvin. Mennään eteenpäin. Entä mitkä vois olla niitä vahvuuksia ja valtteja, kun me lähdetään markkinoimaan työnantajille? No ihan ensiksi me ollaan hyvien puolella. Se yhteiskuntavastuu ja ihmisoikeuksien toteutuminen, ne on äärimmäisen tärkeitä kilpailuvaltteja. Ja ne on monessa yrityksessä paljon muuta kuin pelkkää sanahelinää, esimerkiksi vastuullisuusohjelmissa tai strategioissa. Vastuullisuuden edistäminen tekee hyvää liiketoiminnalla. Moni näistä työnantajista toimii myöskin vahvalla arvopohjalla. Ja taustalla saattaa olla myöskin henkilökohtaisia motiiveja. Esimerkiksi jos on pieni toimija tai se rekrytoivan henkilön omassa lähipiirissä, jollakin voi olla vaikka kehitysvammainen henkilö tai mielenterveyden häiriö omaava henkilö. Tai sitten syy lähteä yrittäjäksi tai työnantajaksi on ollut toteuttaa jotakin itselle merkityksestä unelmaa ja olla edistämässä jollakin tavalla parempaa huomista.
Sitten yhdenvertaisuuskysymys. Eli yhdenvertaisuuslaki ja yhdenvertaisuus koskee kaikkia työnantajia, ja yhdenvertaisuuskysymyksiä pohditaan työnantajien puolella tosi paljon. Ja tämä on myöskin keino tukea yhdenvertaisuuden toteutumista. Ne keinot eivät välttämättä kuitenkaan aina ihan itsestään selviä kristallin kirkkaita työnantajien puolella. Myöskään sitten rekrytointi ei koskaan ole helppoa. Mä oon tehnyt itse paljon rekrytointia ja myöskin meidän työnantajatkin, joiden kanssa toimitaan, tekee paljon rekrytointia. Ja se on vaikea prosessi ja monilla työnantajilla on myöskin paljon vaihtuvuutta työvoimassa. Ja siksi tällä työmuodolla, mitä me ollaan tekemässä, niin voi olla ihan paljonkin merkitystä sille, että se voi helpottaa sitä rekrytointihaastaa ja myöskin tarjota vastauksia niihin työvoimatarpeisiin. Sitten täytyy kyllä ihan kirsikkana kakun päälle ottaa vielä tällä asiaa, että tämä monimuotoisuutta arvostavissa yrityksissä on tyytyväisimmät työntekijät ja niissä tehdään eniten innovaatioita. Ja nämä on kaikki sellaisia oivalluksia, joista on meille ollut ainakin paljon apua. Ja nyt annetaan puheenvuoro Kanervalle. Kiitos. Kiitos, Sami. Okei, eli lähdetään vielä sukeltamaan vähän syvemmälle tähän työnantajayhteistyöhön. Eli työllistymisessä on tosi tärkeää se, että mietitään aina, että kaikkien osapuolten pitäisi voittaa. Me ei voida siis ajatella vaan, että työhönvalmentajana me ajettaisiin vaan asiakkaan etuja työmarkkinoilla, vaan me ajatellaan, että myös työnantaja on meidän asiakas. Eli tässä tapauksessa tämä win-win-win olisi siis, että voittajina on sekä työnhakija, työnantaja, että sitten viime kädessä ihan yhteiskuntakin. Eli tosiaan työllistymisen onnistuminen edellyttää sitä, että molemmat osapuolet hyötyvät, sekä työntekijä että työnantaja. Onnistunut matchi ja se, että löytyy oikea henkilö oikeaan tehtävään, on molempien etu. Eli ei ole hyvä lähteä ihan sillain summa mutikassa syöttämään jotain asiakasta sellaiseen paikkaan, mihin hän ei ole se oikea henkilö. Ja sitten toisaalta on myös tosi tärkeää ja hyvä ajatella, että se positiivinen kokemus siinä työllistymisessä kantaa hedelmää myös jatkossa siinä työsuhteessa ja sitten myös tavallaan siinä tulevassa yhteistyössä sen työnantajan kanssa. Ja esimerkiksi voi olla, että työnantajalla tulee jatkossa myös tarvetta lisärekrytoinnille tai sitten hän myös kertoo positiivista omille verkostoille. No sitten työvalmentaja tukee työnantajaa koko työsuhteen ajan. Mutta mitä sitten konkreettista hyötyä tai etua työhönvalmennuksesta voi olla työnantajalle? Tässä on muutama juttu nyt koottuna. Eli ensinnäkin työhönvalmentaja neuvoo työllistymisen tukien kanssa. Näistä voi olla aika vaihtelevasti työnantajilla tietoa. Että on sellaisia työnantajia, niin kuin esimerkiksi vaikka sanotaan vaikka jossain oikein isossa kaupassa, missä on totuttu siihen, että tosi monenlaisia henkilöitä on ollut töissä aikaisemmin ja voi olla työnantaja tietää ihan tasan tarkkaan tuet, eikä tarvitse niiden hakemiseen mitään sen kummempaa apua, mutta sitten on ihan sellaisiakin työnantajia, jotka ei vaikka edes tiedä, mikä on palkkatuki tai sitten tarvii tosi paljon niin kuin apua ja tukea siinä hakemisessa. Eli sen takia työvalmentajan täytyy kyllä tosi tarkkaan tietää näistä tuista etukäteen. Ja sitten jos on asioita, mistä ei tiedä, niin aina olla niinku valmius myös sitten ottamaan selvää. Ja sitten seuraavan toi, että ollaan perehdytyksen tukena. Ja tässä on tietysti tosi tärkeä pointti se, että työvalmentaja ei ikinä perehdytä ketään, vaan se on työnantajan hommaa. Mutta me ollaan kuitenkin siinä tilanteessa mukana. Ja siten sitten me ollaan tukena siis asiakkaalle, mutta myös sille työnantajalle. Mä itse ainakin monesti olen ajatellut silleen, että mä oon vähän semmoinen niin kuin tulkki tietyllä tavalla siinä tilanteessa. Joskus se on ihan siis konkreettistakin, että ikään kuin on täytynyt vaikka ohjeita kääntää vähän sillä lailla selkokielelle ja ehkä vähän yksinkertaistaa. Työnantajat on niin monenlaisia tietysti ja ohjeet voi olla monenlaisia. Ja sitten tosiaan on joskus hyvä miettiä ihan sitä priorisointia, just että mikä työvaihe missäkin vaiheessa ehkä on hyvä niin kuin siinä perehdytyksessä oppia. Et tosi paljon kyllä semmoista niin kuin herkkyyttä ja sitten sellaista kuulostelua se vaatii
se perehdytys. No sitten on toi asiakkaan integroituminen työyhteisöön. Ja tässä on sellaisia konkreettisia juttuja, mitä on hyvä tiedostaa. Että me ollaan tavallaan niin kuin esimerkkinä siinä, että miten vaikka puhutaan tälle omalle asiakkaalle ja miten me niin kuin ollaan siinä tilanteessa. Joskus voi työpaikoilla törmätä esimerkiksi sellaisiin esihenkilöihin tai vaikka työkavereihinkin, joilla ei ole vaikka hirveästi kokemusta erilaisista ihmisistä. Ja ehkä ei edes oikein tiedäkään, mitä jotenkin siinä tilanteessa pitäisi olla ja miten puhua. Niin me voidaan ihan sillä omalla esimerkillämme jotenkin helpottaa sitä tilannetta. Ja joskus ihan niinkin, että vaikka joku pieni vitsi, niin tilanne niin kuin rentoutuu. Ja että ne on semmoisia erilaisia keinoja sitten. Sitten me otetaan myös sellaisen hiljaisen tiedon välittämisessä asiakkaalle, jos on vaikka hahmottamisen vaikeutta tai muuta, niin esimerkiksi tyyli, että okei, täällä näköjään jätetään tonne tavarat tai kato, tänne jääkaappiin voi laittaa ruuat. Tämän tyyppisiä juttuja. Ja tosi monen eri tavoin koen, että tämä työyhteisön integrointi on tärkeä osa. Ja joskus se menee tietysti ihan itsestään, mutta joskus siihen tarvii enemmänkin aikaa. No sitten voidaan auttaa mahdollisten vaikeiden tilanteiden selvittämisessä. Jos tulee vaikka jotain konfliktitilanteita, erilaisia haasteita työyhteisössä, niin me voidaan olla siinä tukena ja joskus semmoisena aika tervetulleena niin kuin ulkopuolisena henkilönä, joka siinä voi olla sitten auttamassa puhelimitse tai sitten sovitaan tapaamista, palaveria. Jossain tilanteissa on ollut hyväksi vaikka myös sitten tämmöinen tehostetumpi uusi valmennusjakso tai joku niin kuin tämän tyyppinen. Tosi monet keinot kyllä ja jokainen tilanne on aina erilainen. Ja sitten viimeisenä tosiaan nämä muutostilanteet on kanssa, että jos työpaikalla tulee muutoksia tai työtehtäviin tulee muutoksia, niissäkin voi olla myös ihan tämmöisiä tosi konkreettisia, että vaikka opetellaan yhdessä uuteen työpaikkaan vaikka reitti. No sitten lähdetään miettimään, että mistä niitä työpaikkoja voisi löytyä. Ja tietysti Paulihan tuossa aikaisemmassa esityksessä vähän tästä, tai puhukin tästä markkinoinnista ja työnantajien kontaktoinnista, mutta mä kerron nyt kuitenkin meidän näkökulmasta ja niin kuin tällä meidän palvelun kokemuksella tästä asiasta. Eli mistä niitä työpaikkoja voi löytää? Ensimmäisenä ja tosi tärkein on tämä tunne oma alueesi ja sen elinkeinorakenne. Ja tietenkin tiedän sen, että varmaan moni voi ajatella, että Helsingissä löytyy varmaan ihan hirveästi työpaikkoja ja toisaalta niin voi ollakin, mutta täällä on myös ihan valtavan kova kilpailu. On tosi paljon toimijoita, jotka myös soittelee yrityksiin ja omia asiakkaitansa, että siinä mielessä on tietysti tosi hyvä tunnistaa ne alueelliset erot ja tuntea sitten se oman alueen tai kaupungin elinkeinorakenne. Ja toisaalta sitten just ne ihan omat verkostot on tärkeitä, vaikka omat ja tuttujen entiset nykyiset työpaikat, perhettä, ystäviä kannattaa konsultoida ja ylipäätään pitää niinku korvat höröllä omassa elämässäkin. Ja sitten ihan voi konkreettisesti avata sitä Google Mapsia ja katsoa, että mitä täältä löytyisi. Sieltä voi löytyä vaikka joku yritys, mitä ei ollut ehkä huomannutkaan. Ja sitten kannattaa tietysti heti googlettaa. Sosiaalinen media, tosi tärkeä. Tietysti myös LinkedIn, Facebook, tämän tyyppiset. Sieltä voi tulla jotakin vinkkejä. Ja sitten ihan semmoisena yleisohjeena toi, että ole utelias ja kulje silmät auki. Että tämä voi tietysti jäädä vapaa-ajallakin päälle, että sitten katseltua vapaa-ajallakin, mutta kannattaa kirjoittaa itselleen ylös se, vaikka jonkun firman nimi ja sitten myöhemmin ruveta tutkimaan asiaa tarkemmin. No sitten systemaattisesta työn etsinnästä. Tässä melkein se tärkein pointti on varmaan nuo listat. Eli tee itsellesi listoja kontaktoinnista. Tai sitten aika monesti voi käydä niin, että huomaat olevassa aika pihalla jo, että mihin mä nyt olen soittanut ja mihin mä lupasin soittaa vaikka takaisin myöhemmin. Ja näin, että ne kannattaa laittaa itselle aika hyvin ylös.
Ja sitten ihan noista asiakkaiden työkokeilu- ja työpaikoista kannattaa laittaa vanhoista harjoittelupaikoista, jos siellä on jotakin hyviä, niin niitäkin kannattaa listailla. Ja sitten tosiaan ne kontaktoidut työnantajat. Ja sitten hyvä ohje on myös kanssa se, että kannattaa kuitenkin seurailla noita avoimia työpaikkailmoituksia. Tietysti me ollaan kyllä huomattu se, että meidän asiakasryhmälle valitettavasti ihan kauhean usein sieltä ei löydy niinku sopivia, mutta sitten siinä on se hyvä puoli, että näkee minkälaiset firmat rekrytoi, missä on esimerkiksi työvoiman tarvetta. Ja tietysti joskus voi sitten soittaakin semmoiseen avoimeen paikkaan ja kertoo, että olisi tämän tyyppinen asiakas ja olisiko tässä mahdollisuutta tämän tyyppiselle vähän räätälöidymmälle hommalle. Et se on kanssa tärkeä vinkki. Okei, no sitten oikeastaan tässä työnantajien kontaktoinnissa on kaksi eri tapaa lähestyä tätä. Eli on toi yksilökohtainen kontaktointi ja sitten on tämä palvelu edellä kontaktointi. Yksilökohtainen kontaktointi tarkoittaa siis sitä, että sulla on joku asiakas ja sillä on spesifit toiveet ja taidot ja haasteet ja sä lähdet niin kuin sille soittamaan sitten työpaikkaa. Ja tämä tietysti varsinkin siinä vaiheessa, jos asiakkaita on vielä vähän, niin tämä on varmasti silloin se niin kuin aika toimiva ratkaisu, koska sitten taas toi palvelu edellä soitteleminen edellyttää kuitenkin sitä, että niitä asiakkaita on jo jonkun verran, koska sitten tavallaan pitää olla niitä työnhakijoita sitten siihen paikkaan. Ja meidän kokemuksen mukaan työnantajilta on kyllä tullut eniten positiivista palautetta just tuosta palvelu edellä kontaktoinnista. Että se on ollut se työnantajien mieleen, koska siten he saa niinku itse valita ne henkilöt ja haastatella ne henkilöt ja sitten siten valita tavallaan just se heille sopivin henkilö siihen hommaan. No, meillä on oikeastaan aina kaikki työhönvalmentajat tehnyt tätä työnantajien kontaktointia, mutta sitten semmoinen, olisiko se noin 4 vuotta sitten, meillä päätettiin vähän keskittää sitä ja silloin Sami mainitsikin tuosta työn etsijästä, niin silloin päätettiin kokeilla semmoista, että yksi työhönvalmentajista, niin häneltä irrotettiin niinku puolet työajasta siihen niin kuin työnantajien kontaktointiin. Ja sitten tässä viime vuosina on ollut 1-2 sit muuta henkilöä kanssa siinä niin kuin mukana. Mutta tästä me ollaan saatu ihan valtavan hyviä kokemuksia. Se on ollut meille tosi toimiva juttu ja ollaan koettu, että siten on kyllä tullut ihan valtavasti enemmän, varsinkin näitä piilotyöpaikkoja. Sitten se on myös tietyllä tavalla ehkä helpottanut niin kuin sitä muiden työvalmentajien taakkaa, että siinä on, niin kuin, on kyllä tosi on ollut hyvä. Joo. No sitten tuohon varsinkin yksilökohtaiseen kontaktointiin liittyvä tärkeä pointti on se, että on hyvä sopia sit asiakkaan kanssa, että mitä asioita hänestä etukäteen voi kertoa työnantajalle ja varsinkin just haasteista ja niistä taidoista. Ja sitten ihan yleisesti just se, että treenataan semmoinen hissipuhe jo valmiiksi, että ei mene sitten ihan senat sakasin niissä tilanteissa, kun soittelee. Mutta tässäkin asiassa harjoitus tekee mestarin. Ja tästä hissipuheasiasta niin vielä, että on hyvä just miettiä semmoinen itselle ja omaan suuhun sopivat sanat. Ja tietenkin hirveän tärkeä on sitten just se, että vähän aistii sen toisen pään tunnelmaa, että onko siellä ehkä tämmöinen vähän rennompi tyyppi, ehkä vähän asiallisempi puhetyyli. Ja sitten semmoinen ihan peruskohteliaisuus on myös tärkeää, että soitanko huonoon aikaan. Ja sitten ehkä on hyvä myös selvittää just se, että kuka henkilö vastaa siitä rekrytoinnista, että ei sitten soitajalla pitää ihan jotain monologia henkilölle, jolla ei niinku osaa aika arpaa siihen rekrytointiin. Että semmoiset on tosi tärkeitä, semmoinen taustatyö etukäteen. Ja sitten miettii, mitä asioita haluaa korostaa, mitkä asiat voisivat olla alueellisesti tärkeitä. Esimerkiksi aika monille työnantajille voi olla ihan tärkeää se, että nämä henkilöt ihan vapaaehtoisesti hakee töitä, eikä suinkaan mitenkään pakon edessä niin kuin hae. Ja sitten hyvä kertoa näistä
tuistakin ja mahdollisista tämmöisistä työnantajille annettavista porkkanoista, mutta sitten toisaalta muistaa, että se työhönvalmennus on niin kuin itsessään tosi tärkeä ja hyvä ekstra. Ja muistaa se, että työnantajat on niin kuin aika kiireistä porukkaa ja että he arvostaa semmoista mutkattomuutta ja helppoutta näissä tilanteissa. Sitten ennen sitä soittamista on myös hyvä miettiä just niitä, että mihin aikaan on hyvä soittaa, että ei esimerkiksi lounasaikaan tai sitten ei liian myöhään myöskään. Ehkä maanantai ei ole paras päivä, mutta ei varmaan perjantaikaan ole paras päivä. Että sitten kannattaa just katsoa aika tarkkaan vaikka firman nettisivuja, somea, katsoa vähän, että minkälaista se viestintä on. Onko asiallista rentoa tyyliä, että itse sit voi vähän sitä omaakin puhetta miettiä sen perusteella. Eli tässä nämä sosiaaliset taidot työhönvalmentajalla korostuu kyllä ihan tosi paljon. No, sitten me haluttiin tuoda vielä tämmöinen omana ajatuksena tässä, että tämmöinen meidän reitti piilotyöpaikkoihin, mikä on nyt tässä viime vuosina tämän järjestelmällisemmän palvelu edellä markkinoinnin niin sen myötä huomattu, että niitä on syntynyt. Et jos on tämmöinen yritys, jolla on niin kun, ei ole akuuttia tarvetta työllistää, mutta ehkä on kuitenkin mahdollisesti niin kun työvoiman tarvetta voisi olla, niin sitten siihen tarpeeseen ollaan löydetty tämmöinen systeemi, että ollaan aloitettu tällaisella ihan lyhyellä työkokeilulla. Me ei ollenkaan olla suosittu pitkiä työkokeiluita, vaan ihan se 2 kuukautta on meidän kokemuksen mukaan riittävä, että siinä hyvinkin lyhyessä ajassa kuitenkin sitten sekä työnantaja että asiakas sitten on huomannut sen, että miltä alkaa näyttää ja sitten aina ikään kuin se työllistyminen mielessä. Tavoite on työllistyminen ja se on niin kuin kaikille osapuolille selvää. Ja tämä systeemi on ehkä senkin takia nostan, että tämä on ollut niin kuin työnantajilta saanut tosi paljon kiitosta ja niitä piilotyöpaikkoja on alkanut löytyä enemmän tällä tavalla. No sitten vielä tämmöinen dia, jonka mä kokoisin yhdessä mun kollegani kanssa, kun me alettiin vähän miettimään, että minkälaisiin erilaisiin tilanteisiin ollaan jouduttu ja minkälaisia ehkä erilaisia työnantajia on tässä vuosien varrella löytynyt. Ei kannata ottaa liian vakavasti tätä, mutta tässä ehkä korostuu just se, että mitä kaikkea erilaista työhönvalmentajalta vaaditaan. Eli ekana nostettu tällainen täsmällinen, haluaa tietää kaikki asiat etukäteen ja perustellusti. Sitten voisi olla tämmöinen rento, joka ei oikeastaan mitään erityistä tukea tarvikaan ja ihan vaan pakolliset jutut. Etäinen, joka ehkä vähän samantyyppinen, tämmöinen ilmestyy paikalle, jos vaan nimi pitää laittaa paperiin. No sitten byrokratiakeskeinen taas haluaa tukea ihan kaikkiin mahdollisiin tukiin ja mielellään haluaisi myös apua näihin TESS-asioihin ja lomarahoihin ja niin kuin kaikkeen mahdolliseen. Eli siinä työhönvalmentajalta vaaditaan paljon tietoa näistä. No sitten tämmöinen henkilö kuin delegoija, joka toivoisi, että työhönvalmentaja tekisi sitten työnantajankin työt. Valitettavasti tästä myös vähän ikäviäkin esimerkkejä välillä voi olla, että vaikka tämmöisissä irtisanomistilanteissa, niin työnantaja toivoo, että työvalmentaja hoitaisi tämän irtisanomisen. Että tällaisia vähän kurjiakin joskus on ollut, mutta kyllä niistä on sitten aina selvitty ja työnantajalle myös sitä vastuuta sitten, mikä työnantajalle kuuluu. Että me ei niin kuin sitten taas niitä työnantajan töitä voida tehdä. Ja sitten viimeisenä vielä tämmöinen reflektoija, joka toivoisi tämmöistä niin kuin oikeastaan työn ohjauksellista otetta työhönvalmentajalta ja haluaa kertoa kaikki mahdolliset asiansa ja soitella ja niin kuin toivoo tämmöistä. Ja näihinkin tilanteisiin on jouduttu ja näistäkin hyvin sitten selvitty. Hyvä. Sitten mä annan vielä Samille puheenvuoron. Joo, aika alkaa näköjään käymään meillä vähitellen finaaliin, mutta tässä on muutamia tällaisia ominaisuuksia, mitkä on oleellisia työvalmentajan toiminnassa ja näkökulmissa kannattaa pitää mielessä. Ratkaisukeskeisyys erittäin tärkeänä, eli ongelma ei itse ongelma, vaan aikaisempien ratkaisuyritysten toimimattomuus suhteessa ongelmaan. Mennään vielä ihan viimeisen kuvaan nopeasti. Eli
Työvalmentaja tarvitsee aina hyvän tuen taakseen. Meillä se on rakennettu niin, että siellä jokainen työvalmentaja kuuluu tiimiin, jossa perusteita pohditaan säännöllisesti. Reflektoinnille on aidosti aikaa. Sitten meillä on työyhteisö, chatit ynnä muut, mihin voi kuka tahansa laittaa milloin vaan kysymystä ja vastauksia mahdollisimman nopeasti. Tämä on työnantajan kannalta äärimmäisen tärkeää, koska työvalmentaja on kuitenkin se ikkuna siihen palvelutehtävään palveluun. Eli meillähän niin pääsääntöisesti yksi työvalmentaja palvelee yhtä työnantajaa. Ja silloin se kontaktipisteen pitää olla sellainen, että se pystyy tarvittaessa vastaamaan mihin tahansa kysymykseen, mitä se kentällä tulee. Ja oikeastaan perusidean on se, että tehdään monimutkaista, yksinkertaista ja ymmärrettävää. Ja jos et tiedä jotain, niin varmasti saat selvyyttä. Ja tietämättäsikin saatat edustaa työnantajalle jotain sellaista palvelutehtävää, joka ei sulla itselle tule edes mieleen. Eli työnantaja ei välttämättä tiedä ollenkaan, kuka sun palkan maksaa. Tärkeintä muistaa, että ollaan palvelutehtävässä aina. Kiitos. Ja nyt olisi aikaa tosiaan kysymyksille ja kommenteille vielä. No niin, hypätään heti niihin. Kiitettiin erinomaisesta videosta. Ja sitten täällä kysytään, että menevätkö kaikki työhön valmennettavat niin sanotusti tavallisen työnhaun prosessin mukaan, eli hakevat työtä työhakemuksella ja käyvät työhaastattelussa, vai onko tässä erilaisia toimintatapoja? Pääsääntöisesti meidän tosiaan prosessithan on toi, joko tämä yksilölähtöinen työnhaku, jossa sitten asiakas niin kuin niiden tuen tarpeiden mukaisesti tietenkin työvalmentaja auttaa ja tukee siinä. Mutta pääsääntöisesti meidän asiakkaat työllistyy kuitenkin tietyllä tavalla tällaisen niin kuin rekryprosessin kautta, jossa sitten kuitenkin käydään työhaastelussa ja sitten joskus siellä työhaastelussa on mukana työhönvalmentaja, joskus siellä treenataan etukäteen, joskus ei. Vaihtelee tosi paljon ja yksilöllistä tapaa siinäkin noudatetaan. Sitten on tämä tavalla, jos mennään palvelu edellä rekryä, niin se tarkoittaa sitä, että silloin me ollaan pitkään neuvoteltu sen työnantajan kanssa ja tietyllä tavalla tehdään tämmöinen esirekrytointi, jossa sitten työvalmentaja tai työnantaja valitsee sitten sopivimman työnhakijan näiden, työntekijän näiden esirekryttyjen joukosta. Eli en tiedä vastasinko kysymykseen, mutta tälleen se pääpiirteittäin menee meillä. Kyllä, mielestäni vastasit oikein. Joo, hyvä, kiitos. Sitten on tilastollinen kysymys. Onko työsopimusten määrässä laskettu saman työntekijän samaan työpaikkaan mahdollisesti tehdyt useammat sopimukset, eli jos määräaikaisia sopimuksia on jatkettu usealla? Kyllä on. Joo, kyllä on. Eli tavallaan, että nämä on aina vuositason tavallaan sitä, että kuinka monta työsopimusta solmitaan. Ja tosiaan sitten, että jos on vaikkapa työsopimus solmittu toistaiseksi vuonna sitten 2017, niin se ei tietenkään enää seuraavana vuonna sitten näy näissä tilastoissa, mutta näkyy taas noiden työssä käyvien asiakkaiden määrässä. Selvä. Sitten pyydettiin tutkimusten lisätietoja, eli nämä oli tässä, missä kerrottiin monimuotoisten työyhteisöjen eduista, ja mä ehdottaisin, että jos teillä ei ollut nyt heti niitä täydellisiä viitteitä tässä matkassa, niin että jos vaikka lisäisitte ne siihen PowerPoint-esitykseen, mikä tulee sitten meidän hankesivujen kautta jakoon, niin sieltä voi käydä osallistujat sitten poimimassa nämä tulokset tai tutkimukset. Joo. Kuinka paljon työllistyy avoimille työmarkkinoille suoraan ja sitten taas toisaalta palkkatuen kautta? Tietyllä tavalla tämä on semmoinen, tämä ei ole välttämättä niin, että kysymys on pikkusen ehkä, tavallaan niin on vaikeaa työllistyä piilotyöpaikkaan avoimille työmarkkinoille. Eli useimmiten ne pitää ensiksi synnyttää. Välttämättä työnantajallakaan ne ei ole siinä vaiheessa vielä sellaista niin edes tarvetta rekrytoida. Se tarve ehkä herää tämän prosessin myötä, kuten Pauli toi hyvin esiin. Että välttämättä se, niin kuin, nyt jos me kontaktoidaan jotain työnantajaa, niin se saattaa johtaa työllistymiseen puolen vuoden kuluttua, tai sitten ei. Eli kuinka paljon sitten taas työllistyy työkokeilujen kautta, niin aika paljon. Kuinka paljon käytetään palkkatukea. Voisi sanoa, että niin kuin varmaan valtaosassa näistä ensimmäisistä työsuhteista niin käytetään palkkatukea.
Mutta sitten siinä vaiheessa, kun työsuhde muuttuu toistaiseksi voimassa olevaksi, ja niitä meillä on noin neljännes meidän työsuhteesta vuositasolla, ja se tarkoittaa sitä, että silloin käytännössä niihin ei usein enää sitten haeta palkkatukea, vaan tarkoittaa sitä, että silloin ihminen on tavallaan tullut jo niin osaksi sitä työyhteisöä, että toistaiseksi voimassa oleva työsuhde on mahdollinen, ja työnantaja on sitä, mitä tämä on aivan äärimmäisen tärkeä työntekijä meille, ja se, silloin niin se on niin kuin ikään kuin voidaan vähitellä, että palvelu on aika lailla saavuttanut sen, mitä sillä voidaan saavuttaa. Hienoa. Sitten kiitetään konkreettisista työkaluista. Olisiko joitain esimerkkejä vaikeista tilanteista tai konflikteista, jossa työhönvalmentaja on ollut tukena ja miten ne ovat ratkenneet? No siis usein ne on jotakin tällaisia, vaikkapa työntekijä tulee joku voi esimerkiksi joku tämmöinen psyykkisen puolen haaste alkaa oireilla pitkän ajan taustan jälkeen. Sitten se aiheuttaa jotain pientä niin kuin, sitten kysymysmerkkiä siellä työpaikalla. Ja näin kyllä se usein on sitä, että työhönvalmentaja sitten on yhteydessä sinne niin asiakkaaseen, on yhteydessä siihen työnantajaan, tarvittaessa jalkautuu sinne. Hyvänä esimerkkinä oli yksi tällainen tilanne, että meillä oli tämmöinen autismikirjolainen yhdessä tämmöisessä henkilöstön ravintola tai tämmöisessä ravintolayrityksessä, ja siellä piti siis ihan lähteä niin kuin miettimään sitä, että miten sitä työyhteisöä valmennetaan siihen, että ne pystyy tavallaan toimittamaan autismikirjon ihmisen kanssa mahdollisimman hyvin, niin ettei tule turhia haasteita ja ongelmia niin kuin näissä tilanteissa, ja pystytään niitä ennaltaehkäisemään. Mä voisin sanoa vielä ihan semmoisen täysin konkreettisen esimerkin, mikä tuli tässä nyt ihan mieleen vaan, että esimerkiksi tämmöinen tapaus, että työnantaja soittaa, että meillä on tämmöinen vähän omituinen ongelma, että tämä henkilö on siis aivan valtavan pitkiä aikoja tuolla vessassa. Ja sitten sitä alettiin niin kuin mä keskustelin hänen kanssaan, ja sitten lopulta selvisi, että se ongelma olikin tällainen niin kuin aika voimakas puhelinaddiktio. Ja sitten ikään kuin kun sovittiin, että puhelin jää työpäivän ajaksi naulakkoon, niin se asia, niin kuin ongelma poistui. Et ne voi joskus olla niin kuin hyvin konkreettisia ja niin kuin tämmöisiä, niin kuin, että vaatii vaan niin kuin sen, että no, niin kuin, vaatii sen, että joku vähän niin kuin uskaltaa kysyä ja ehdottaa ja näin, että työnantaja oli kokenut hyvin vaikeana tämän ja ottaa asia puheeksi oli myös tosi vaikeaa tietenkin. Että tämmöisiä konkretian esimerkkejä. Kiitos paljon. Sitten meillä on aikaa ihan nopsasti tällaiselle kysymykselle vielä, että mitä meidän työhönvalmentajien kilpailuun tulisi suhtautua? Mitä jos monet ovat jo tarjonneet palveluaan työnantajalle tai yritykselle? Onko se uhka vai mahdollisuus? Miten te olette tämän kokeneet? Hyvä kysymys. Ja varmaan ihan tärkeä pohtia. Tietyllä tavalla tässä on semmoinen, niin kuin pitäisi ajatella tämä sellaisena, että me ollaan kaikki kuitenkin vähän niin kuin samalla puolella ja saman asian eteen. Että kaikkia työvalmennus rahoittaa Suomessa julkista varoista. Eli tietyllä tavalla niin kuin se, että on se tuottaja sitten joku yksityinen firma, kaupunki, säätiö, niin pitäisi miettiä sitä, että me ollaan kuitenkin saman niin kuin tämän perusytimen ympärillä. Eli se, että kuinka me saadaan mahdollisimman osatyökykyisiä henkilöitä töihin. Silloin jotenkin mä ajattelisin niin, että okei, jos sinne yritykseen joku sattunut kontaktoida, niin sitten on. Eli tavallaan pitää mennä vähän se tilanteen mukaisesti. Eihän me voida sitä niin kuin tavallaan tietää, välttämättä edes me itse emme välttämättä tiedä sitä, että jos meiltä on oltu juuri yhteydessä johonkin firmaan, jolle me ollaan pidetty tosi tarkkaa kirjaa, että meillä on sen verran paljon väkeä. Tällaisia ajatuksia minulla tähän kysymykseen. Nyt sanotaan suuri kiitos Samille ja Kanervalle. Kiitos. Tosiaan palautetta tulee vielä, että kiitos käytännön vinkkeistä ja kokemuksista kentältä, ne tulevat tarpeeseen, joten heti saitte instant palautetta täältä, että kiitos. Esityksenne kiitos. Oli erinomainen. Siirrytään 5 minuutin tauolle ja palataan tähän kello 11.55. Mun kello näyttää jo 11.55, joten nyt seuraavaksi kuullaan työnantajan palveluista ja siitä tulee meille kertomaan Uudenmaan TE-toimistosta työkykykoordinaattorit Heli Lipasti sekä Susanna Soikkeli. Olkaapa hyvät.
Noin, hei vaan. Susanna Soikkeli, TE-toimisto työkykykoordinaattorina tosiaan. Ja kollega Heli Lipasti aloittaa tästä ensimmäisenä, niin päästään asiaan ja jatkan sitten tuolla esityksen loppupuolella. Joo, hei kaikille. Eli mä oon Lipasti Heli ja mä aloitan tämän alkuosuuden tässä. Eli ihan ensiksi tässä on nyt määritelty tämä, mitä Uudenmaan työ- ja elinkeinotoimisto tehtäviin kuuluu. Eli tämän ELY-lain mukaan meidän tehtävänä on edistää työvoiman saatavuuden turvaamista ja työllisyyden parantamista, toimeenpanna julkinen työvoima- ja yrityspalvelu, edistää maahanmuuttajien kotoutumista, tarjota yrityspalveluihin liittyvää neuvontaa ja hoitaa muut sille säädetyt tai ELY-keskuksen sille määräämät tehtävät. Tämä nyt oli tämmöinen ehkä määritelmä siitä, mitä tosissaan TE-toimiston tehtäviin kuuluu. Mennään sitten tarkemmin noihin muihin palveluihin. Eli nyt puhutaan osatyökykyisistä asiakkaista, niin on ihan hyvä muistaa, että mitä siellä taustalla on. Että tämähän määrittää laki, yhdenvertaisuuslaki, työturvallisuuslaki sekä YK:n vammaissopimus, joihin kaikkiin tämä YK:n vammaissopimukseenkin Suomi on sitoutunut. Ja näillä lailla määritellään sitä, että miten eri asemassa olevia ihmisiä tulee meidän kohdella. Eli viranomainen ja työnantaja eivät saa syrjiä toiminnallaan ja lisäksi heillä kaikilla on velvollisuus edistää yhdenvertaisuutta työelämässä. Ja näillä näkymin, tai näin siis myös työnantajalla on velvollisuus näihin kohtuullisiin mukautuksiin vammaisen tai osatyökykyisen työssä selviämiseksi ja työuralla etenemiseksi. Tämä on ihan jo lain perusteella. Tähän ei tarvita ajatella, että joku maksaa työnantajalle tästä jotakin, vaan se on ihan työnantajan lakisääteinen velvollisuus ja toimia näiden lakien mukaan. Ja lisäksi tällaisella asiakkaalla, joka on osatyökykyinen, oikeus positiiviseen erityiskohteluun, ja tämä on myös ihan lakiin kirjattu, eli sellainen oikeasuhtainen erilainen kohtelu, jonka tarkoituksena on tosiaalisen yhdenvertaisuuden edistäminen tai syrjinnästä johtuvien haittojen ehkäiseminen tai poistaminen, ei ole syrjintää. Ja näiden kaikkien tarkoituksenahan on mahdollistaa kaikille ihmisille se syrjimättömyys ja yhdenvertaisuus. Kaikilla on oikeus osallistua ja olla osallisena meidän yhteiskunnassa. Ja voidaan mennä eteenpäin tarkemmin näihin palveluihin sitten. Eli se, mitä TE-toimistossa eniten meillä käytetään, on tietenkin tämä työkokeilu. Asiakkaiden poluttamisessa kohti sitä työelämää. Tästä oli jo edellisessäkin puheenvuorossa maininta. Mulla on muuten näköjään tuo kameran pois päältä, laitetaan se päälle. Joo. Eli työkokeilun tarkoituksena ja käyttöhän on sitä, että asiakas voi työkokeilun avulla selvittää sitä, että minkälainen työ hänelle mahdollisesti, missä työssä hän pärjäisi, mikä hänen se työkyky on. Ja toinen syy on sitten se, että mahdollisesti jos hän haluaisi selvittää, että mikä ala, haluaisi käydä kokeilemassa erilaisia aloja, että minkälaisella alalla hän voisi toimia, että mikä hänelle soveltuu, että ennen kuin hän hakeutuu ammatilliseen koulutukseen. Mutta miten sitten työkokeilua käytetään? Eli kestohan voi olla 1–6 kuukautta samalla työnantajalla, 1–5 päivää viikossa. Pääasiassa suositellaan kyllä meillä 3 päivää vähintään, 4–6 tuntia päivässä, myös ilta- ja viikonlopputyö mahdollista, korkeintaan 12 kuukautta kerrallaan, eli 2 eri työnantajalla voi olla 6+6 kuukautta, sitten olisi oltava tämä 1 vuoden tauko. Tämä tauko tosin ei koske sitten nuoria. Mutta tällä pyritään takaamaan sitten se, että asiakkaallekin oikeasti muodostuu sitten se lomamahdollisuus sinne, ja mieluummin ehkä sitten kasteet työkokeilujen välissäkin olisi pientä taukoa, että jokaisella on oikeus myös siihen, että pidetään lomaa vuositasolla. Kustannuksia työkokeilusta ei työnantajalle muodostu. Siihen sisältyy valtion puolelta vakuutus ja sitten mahdollisesti mukaan voi ottaa kasten työhönvalmentajapalvelut siihen rinnalle kulkemaan. Ja sitten se, mikä tässä on tosi tärkeää muistaa, on se, että tuon seurannan ja palautteen merkitys on iso. Eli olisi tosi tärkeää kuulla sieltä työnantajalta ja myös sitten tältä asiakkaalta, että miten se työkokeilu on mennyt myös siinä kesken sen työkokeilun ajan. Eli voisi siinä kuukausi pari ehkä välilläkin jo soitella, että miten siellä on sujunut, olisiko kiinnostusta siihen, että tästä tulisi myös työsuhde. Ja myös työnantajalla, onko hänellä mahdollisuus palkata palkkatuella tai ilman. Ja jos sitten tämä palkkatuki esimerkiksi olisi se, mitä lähdettäisiin miettimään, niin sitten voisi sitä jo etukäteen sille työnantajalle käydä läpi, kertoa niitä edellytykset ja sitten myös siitä, että se täytyy tarpeeksi ajoissa muistaa se hakemus laittaa. Mutta sitten se, mikä toinen merkitys tällä palautteella on tietysti toi, että mitä me saadaan tietoa siitä asiakkaan osaamisen tasosta, eli olisiko siellä mahdollisesti sitä kouluttautumistarvetta ja onko se sitten ehdoton edellytys siihen, että hän tälle alalle
työllistyisi. Ja toinen on tietysti myös tämä työkyvyn arviointi, eli et osaako, tai siis osuuko se asiakkaan työkyky, sopiiko se siihen tehtävään ja pystyisikö hän sitä tekemään osa-aikaisesti, kokopäiväisesti, keikkatyöluontoisesti, miten se työtehtävä niin kuin hänelle soveltuu. Ja viimeiseksi tietysti myös sitten se, että jos niin kuin saadaan selville useammankin ehkä työkokeilun jälkeen, että asiakkaan työkykyä ei riitä normaaliin työelämään, niin sitten tämä eläkehakemus sitten sinne mahdollisesti on sitten ajankohtainen. Ja tämä on siinä mielessä hirveän tärkeää vasta tiedostaa, että sinnekin tarvitaan niitä näyttöjä, kun eläkettä lähdetään hakemaan, että asiakkaalla todellakin se työkyky ei sitten enää riitä työelämään. Et eläkettä ei yleensä pysty hakemaan ilman, että siellä jonkunnäköistä näyttöä siitä työkyvyn selvittämisestä on tai kokeiluista on. Sitten tästä vaikuttavuudesta, eli noin 33% työkokeilussa olleista työllistyy. Tämä on mun mielestä suhteellisen ehkä pienikin luku tässä, tähän on otettu kaikki aloitukset mukaan, mutta sitten taas kun mietitään sitä, että kuinka moni työkokeilija on tyytyväinen siihen, että kun hän on ollut työkokeilussa, niin TEMin vuodelta 2019 tutkimus kertoo, että 84% muistaakseni oli niin, että on olleet tyytyväisiä tehtäviin, olleet tyytyväisiä siihen työkokeiluun, eli se mitä me julkisuudessa luetaan iltapäivälehtien sivuilta, niistä, että asiakas on tyytymätön työnantajaa, vaan hyväksikäyttää, niin se on hyvin pieni osa näistä asiakkaista. Että sehän on tietysti niin, että ei ne hyvin menneet tapaukset päädy meillä ikinä julkisuuteen. Että tämä on niin kuin hirmu tärkeä muistaa siinä, kun markkinoidaan työkokeilua niin kuin asiakkaalle, että miten iso ja positiivinen vaikutus sillä voi olla hänen työsuhteeseen pääsemiseen. Ja sitten tosissaan tässä on mainittu myös tämä, että jos asiakas itsekään ei tiedä, mihin hän olisi soveltuva, mikä työ hänelle sopii, niin työkokeilulla lyhyellä 1-2-3 kuukautta sitä voisi sitten kokeilla useampikin erilaisia. Ja myös tätä yrittäjyyttä voi kokeilla työkokeilun kautta, eli myös se on mahdollista. Mutta sitten tässä niinku rahallisesta puolesta niinku asiakkaan kohdalla täytyy muistaa sitten se, että jos asiakkaalla ei ole sitä perustavaa oikeutta työttömyysetuutta, että siellä on karenssi tai joku muu este, niin osa-aikaisessa työkokeilussa työttömyysetuutta ei makseta muuten kuin niiltä päiviltä, joina asiakas on siellä työkokeilussa oikeasti. Eli tämä on ehkä hyvä sitten niinku siinä tapauksessa, jos mietitään tota 2 tai 3 päivää viikossa, niin asiakkaan on hyvä tietää, että näin se menee. Mennään vaan eteenpäin. Sitten tästä palkkatuen määrästä. Mä nyt en itse asiassa tiedä, miten paljon tätä kävitte tuossa aamun aikana, mutta voisin tämän lyhyesti nyt niin kuin määrittää. Eli työttömyyden kesto on se, millä sitä katsotaan, ja tietysti tuo vikavammasairaus on toinen. Eli jos työttömyyden kesto on alle tuo 12 kuukautta, tuen määrä on 30% palkkauskustannuksista, ja enimmäiskesto on 6 kuukautta. Se voi olla myös vähemmänkin, se voi olla 2 tai 3 kuukautta. Sitten vähintään 12 kuukauden työttömyys 14 kuukauden aikana, se tarkoittaa 40% palkkatukea 12 kuukauden ajalle. Sitten vähintään tuo 24 kuukautta työttömyyttä välittömästi edeltäneiden 28 kuukauden aikana, se on 50% 12 kuukauden ajalla. Tässä on poikkeuksena yhdistykset ja säätiöt, joilla tämä tuki voi olla 100% tuohon 65% työaikaa asti muuhun kuin elinkeinotoimintaan. Sitten jos asiakkaalla on vamma tai sairaus, joka pysyvästi ja olennaisesti vaikuttaa tuottavuutta tässä tarjotussa työssä, tämä edellyttää sellaista lääkärilausuntoa, jossa se on sitten eritelty, niin se tuki on 50% 24 kuukautta kerrallaan ja se voi olla niin sanotusti pysyvä. Ja sitten vielä tämä oppisopimus, eli oppisopimus koko ajalle tukea voi saada. Ensimmäinen vuosi menee sen työttömyyden keston mukaan, että se ensimmäinen voi olla 50, 40 tai 30 ja seuraavat vuodet sitten toi 30%. Mennään vaan eteenpäin. Sitten on vielä tällainen poikkeus kuin palkkatuki ja sosiaaliset yritykset. Tuossa alhaalla näkyy tuo linkki, mistä sosiaaliset yritykset löytyy. Sitä ylläpitää tätä TEMmi. Ja tänne voidaan sitten vähän erilaisilla kriteereillä myöntää näille sosiaalisille yrityksille tätä palkkatukea. Ja siinä on todellakin tuo 36 kuukautta edellään ja sitten sen tuo 50%. Mutta tässä on tämmöinen niinku edullisuusvertailu, mikä tuo palkkatukiyksikkö tekee. Eli se voi olla vähän erilainenkin tuo, että siinä on tuo 1 400 € kuukaudessa tai sitten tuon edullisuusvertailun mukaan 40% palkkauskustannuksista ilman enimmäismäärää tuon 12 kuukauden aikana. Ja sitten tässä on poikkeuksena myös nämä asiakkaat, joille on maksettu 500 päivää työttömyysetuutta työttömyyden perusteella. Että nämä tiedothan yleensä saa sitten sieltä maksajalta eli Kelalta, että miten monta päivää näitä työttömyyden perusteella maksettuja etuuksia siellä on. Mutta kannattaa ehkä käydä tuo klikki katsomassa, että mitä nämä rekisterin merkityt yritykset on. Mennään vaan eteenpäin.
Eli sitten on vielä tämä työolosuhteiden järjestelytuki, ehkä mikä on kaikista vähiten meidän hallinnossa käytetty tuki. Ja tämä on ehkä senkin takia vähiten, koska sen, se on ehkä vaikea ymmärtää, miten tämä niinku muotoutuu. Mutta tässä on hirmu tärkeää tietää, että tämä ei ole ikinä mikään ensisijainen tuki. Tähän ei ole subjektiivista oikeutta, niin kuin ei myöskään noihin palkkatukiin. Ei voi sanoa, että asiakkaalla on palkkatukioikeus, vaan siinä on aina mahdollisuus. Niin tämä järjestelytuki ei myöskään korvaa esimerkiksi henkilökohtaisen avustajan tehtäviin. Niin kuin vaadittavaa henkilön palkkauskustannuksia. Eli ne on niin kuin sitten kunnan vastuulla nämä järjestää ja niihin tehtäviin tätä järjestelytukea ei voi saada. Mutta tätä voi niin kuin myöntää työnantajalle, jos siellä on aikaisemmin jo selvitetty se, että mikään muu taho ei ole vastuussa siitä korvauksen antamisesta työnantajalle. Esimerkiksi jos liikennevahinko on taustalla, niin liikennevakuutusyhtiö voi olla vastuussa sitten, jos siellä on joku muu työeläkeyhtiön vastuulle kuuluva asia, niin se kuuluu hänelle. Ja jos esimerkiksi työnantajalle perusteella kuuluu niin kuin ihan lain mukaankin, niin työnantajan joutuu sitten itse maksamaan ne. Mutta tätä voi niin kuin hakia, tätä voi kysellä, sitä voidaan työnantajalle myöntää. Ja tässä on niin kuin ne syyt, millä perusteella sitä voidaan sit myöntää, kun nämä edellä olevat seikat on ensiksi varmennettu, että se ei kuulu minkään muun tahon vastuulle. Eli sellaisiin mukautuksiin, joiden niin asiakkaalle, jonka vamma tai sairaus edellyttää näitä mukautuksia tai toisen työntekijän apua työtehtävissä suoriutumiseksi, tukea voidaan myöntää myös työssä olevan henkilön työssä pysymiseksi. Eli tässä on niin poikkeus siihen, että palkkatukehan ei myönnetä, jos ihminen on jo työsuhteessa, niin siihen työhön, mutta työolosuhteiden järjestelytukea voidaan myöntää jo työssä olevan henkilön työssä pysymiseksi. Ja tässä on maksimisumma tuo 4000 euroa per henkilö, ja tätä voidaan myöntää kalusteiden, työvälineiden muutos- tai hankintakustannuksiin, työolosuhteiden muutoskustannuksiin. Tuo tukea voidaan myös myöntää uuden työvälineen tai kalusteen hankintakustannuksiin, jos ne ovat muutoskustannuksia pienemmät. Ja tässä täytyy nyt muistaa, että tämä ei missään vaiheessa tarkoita sitä, että tätä tukea voisi myöntää esimerkiksi tavalliseen sähköpöytään tai tavalliseen satulatuoliin tai mihinkään sellaiseen, mikä tavallaan työnantajan perusvelvollisuuksiin kuuluu. Eli silloin, jos niin kuin vaaditaan esimerkiksi jotain, että asiakkaalla on sellainen vika tai vamma, että hän tarvitsee jonkun hyvin erityislaatuisen vaikka tuolin, niin sitten sen muutos töihin, niin sitä tukea voidaan hakea myöntää. Ja näitä ei myöskään voi tehdä niin, että hei, ostinpa ja käytinpä ja kulutinpa ja sitten haetaan tukea, vaan se täytyy niin kuin hakea etukäteen. Ja sitten myös tämä toisen henkilön antamaa apua työssä selviytymisen parantamiseksi, sitä voidaan antaa niin kuin maksimissaan tuo 18 kuukautta, enintään 20 tuntia kuukaudessa ja 20 euroa toteutuneelta tunnilta. Ja tässä on niin kuin ehtona, että se toinen henkilö, kuka auttaa, niin on saman työnantajan palveluksessa. Se voidaan palkata sille samalle työnantajalle sitä tehtävää varten, tai se voi olla jo aikaisemmin työsuhteessa oleva henkilö tällä kyseisellä työnantajalla. Mutta se ei voi olla esimerkiksi joku uraohjaaja, joka on niin kuin jonkun järjestön palveluksessa, se täytyy olla tällä samalla työnantajalla. Selvä. Mä muistelisin, että seuraava dia on jo Susannan oma. Ole hyvä. Noin, kiitos. Sain tuosta mikrofoninkin auki, niin kuuluu ääni paremmin. Tosiaan kiitos Helille ja vielä muutama palvelu ennättää tähän meidän esitykseen mukaan. Tosiaan lisäksi tätä työkykyä voidaan tukea tämmöisillä tavallaan tuonne niin kuin lääketieteen puolelle kuuluvilla palveluilla. Mutta tietysti esimerkiksi tämän työttömien terveystarkastuksen kohdalla on muistettava, että jokaisella ihan siitä työstatuksesta huolimatta niin on ilman muuta ihan subjektiivinen oikeus päästä sinne terveysasemalle. Mutta toki tämmöinen on ihan näppärä siinä vaiheessa, että jos tulisi esimerkiksi asiakas eteen, että joka ilmoittaa, että jotain mahdollista kremppaa saattaisi olla, tai herää sitten itsellä se kysymys, että jotain selvitettävä mahdollisesti olisi, ja ei ole sit pitkään aikaan käynyt siellä terveydenhuollon ammattilaisen pakeilla, niin siellähän on joskus ihan hyvä itse kunkin käydä. Ja sitten tässä ehkä vältytään siltä, että jos TE-toimisto lähettää asiakkaan sinne terveystarkastukseen, niin vähän siltä tilanteelta, että asiakas on siellä vähän hämmentyneenä, että ne käski mut tänne TE-toimistosta ja en mä oikein tiedä, miksi mä täällä olen, niin siinä vaiheessa on ehkä ihan hyvä, että me ollaan itse määritelty se, että minkälaiseen kysymykseen me halutaan just tämän asiakkaan kohdalla vastauksia. Mutta tosiaan se täytyy muistaa, että asiakkaalla on ilman muuta oikeus aina terveydentilan niin vaatiessa hakeutua sinne terveysasemalle. Sitten sen lisäksi niin meillä on mahdollista järjestää tämmöisiä erilaisia työkyvyn arvioita ja muita asiantuntija-arvioita. Näiden kohdalla jälleen kerran joudutaan
toteamaan se, että näihinkään ei ole subjektiivista oikeutta, eli näitä ei esimerkiksi diagnoosin hankkimiseksi ole mahdollista tehdä. Mutta todennäköisesti ihan asiakkaalla on jo jonkunlainen diagnosoitu sairaus siinä vaiheessa, että jos hän esimerkiksi tämän kyseisen hankkeen piirissä on, ja siinä vaiheessa nämä on käytettävissä. Eli voidaan hankkia tämmöisiä, jos niin kuin mietitään esimerkiksi, että miten se asiakkaalla jo diagnosoitu sairaus tai vamma vaikuttaa tosiasiallisesti siihen haettuun työtehtävään. Voidaan esimerkiksi pyytää fysiatrilta arvio siitä, että asiakkaalla on esimerkiksi selkäranka, reuma tai joku muu tämmöinen tulesairaus, jotka on melko yleisiä, niin voidaan pyytää sitten arvio siitä, että kuinka asiakas tulee selviämään työssä ilman, että hän kuormittuu lisää ja sairastuu ehkä pahemmin. Ja sitten tässä saadaan myös arvio siitä, että minkä tyyppisiä mukautuksia siellä työpaikalla sitten vaadittaisiin ja tarvitaan, ja minkälaisia mahdollisia erikoistyövälineitä tämä asiakas tarvitsee. Eli tämmöisessä. Sitten on olemassa nämä niin sanotut muut asiantuntija-arviot. Ne on esimerkiksi neuropsykologian kirjon tapauksissa ihan hyviä, eli asiakkaalla on esimerkiksi Asperger tai joku muu vastaava diagnosoituna, ja hänellä on esimerkiksi keskenjääneitä koulutuksia, ja sitten hän keksiikin, että haluaa lähteä opiskelemaan jotain uutta alaa, niin siinä vaiheessa on ehkä hyvä käydä läpi tämmöiset neuropsykologiset testit vähän tarkemmin ja sitten selvittää asiakkaan kanssa yhdessä, että onko tämmöinen koulutus realistinen ja varsinkin sitten se mahdollinen erityisen tuen tarve, että se saataisiin heti siinä koulutuksen alussa mukaan. Mutta näin, että ne valitettavasti aina meidän kohdalla, niin niiden täytyy liittyä sitten meidän asiakkaan TE-palvelun asiakasprosessiin, eli ei voida käyttää sitten tuon julkisen sosiaali- ja terveyspalvelun korvikkeena. Mutta täydentävänä toki siinä vaiheessa, kun mietitään asiakkaan realistisia mahdollisuuksia ja lähinnä siinä vaiheessa, että ei tule niitä uusia pettymyksiä, että lähdetään opiskelemaan jotakin ja joudutaan sitten toteamaan, että ei tämä onnistukaan. Et jokainen uusi pettymys syö sit sitä itsetuntoa aina. Ja sitten kun saadaan ajoissa ne oikeat tukitoimet mukaan, niin sehän on kaikkien etu ehdottomasti. Sitten varmaankin meidän yksi suosituimpia palveluita on nämä ammattivalintapsykologian palvelut. Erinomaisia palveluja. Se on meidän palveluista oikeastaan ainut, joka on käytössä ihan kaikille, eli ei tarvitse olla edes työnhakija asiakkaana meillä. Eli siellä sitten ihan realistisesti käydään läpi niitä asiakkaan omia toiveita, minkä tyyppistä työtä hän on aina halunnut tehdä. Siellä saatetaan tehdä tämmöisiä lyhyitä testejä ja osaamiskartoituksia ja muita, että joillain selviää jo yhdenkäynnin aikana, että mikä se tuleva suunta olisi. Jotkut vaatii ehkä vähän pidempää prosessia siinä, mutta todella suosittuja on ollut nämä meidän psykologian palvelut ja asiakkaat on kokenut saavansa siitä paljonkin apua. Et varsinkin semmoisessa, että jos tuntuu, että ollaan vähän solmussa ja on vähän semmoista näköalattomuutta, että mitä mä nyt tekisin ja onko musta mihinkään, niin tämä keskustelu avaa tosi paljon ja varsinkin nämä psykologit on hirveän hyviä etsimään asiakkaan kanssa niitä kyseisen asiakkaan omia vahvuuksia, koska se on meidän kaikkien heikkous. Me ei oikein tiedetä, missä me ollaan hyviä. Sitten tietysti meillä on lyhyesti tässä mainittuna näitä meidän erilaisia koulutuksia. Tuossa palkkatuen osalta tulikin jo, että on oppisopimuskoulutuksia. Tietysti meidän kautta voi myös kouluttautua ihan uudelle alalle, jos on esimerkiksi terveydellinen peruste, mutta tietysti näissäkin kannattaa aina selvittää, että onko mahdollista saada koulutusta joko Kelan kuntoutuksena tai sitten työeläkekuntoutuksena. Ja sitten uutena on tullut tämmöiset alle 6 kuukauden opinnot, joita asiakas voi ihan meille ilmoittamalla suorittaa menettämättä työttömyysetuuttaan. Tämä on ollut kauhean mukavaa, että jos on joku lyhyt opintokokonaisuus, jolla voi pätevöittää itseään ja hankkia lisää osaamista, niin ei vaadi sen kummempaa byrokratiaa, että ilmoitus siitä, että mitä aikoo tehdä ja millä ajalla, niin riittää aivan mainiosti. Ja sitten löytyy toki näitä työnantajalähtöisiä työvoima- ja rekrykoulutuksia, ja näissä on tarkoitus, että ilman muuta asiakas sitten työllistyy myöskin. Ja tietysti autetaan sitten työpolku-uravalmennusten kautta niin ihan työn hakemisessa, ja sitten meidänkin kautta saatavana on työhönvalmennusta. Et vaihtelee vähän palveluntarjoajan mukaan, että minkälaista palvelua on saatavilla, ja erittäin hyvä on työhönvalmennuspalvelu just näissä jo aikaisemmassakin puheenvuorossa mainittuihin tilanteisiin, että jossa saattaa myös se työyhteisö tarvita vähän apua siihen
uuden työntekijän kohtaamiseen, niin ilman muuta kannattaa hyödyntää kaikkia näitä palveluita ja auttaa sitten näitä meidän yhteisiä asiakkaita sitä ihan pysyvää työtä kohti. Et joskus voidaan ehkä ajatella näin, että jopa se työpaikan saaminen saattaa olla helpompaa, mutta tosiaan se vakiinnuttaminen voi joskus olla sit hankalaa. Ja just se tiettyjen ongelmatilanteiden puheeksi ottaminen, että ette kehtaa sit ajoissa käydä läpi. Tämä on ehkä tämmöinen myöskin vähän vähemmän tunnettu, eli tämä todistus suurtyönantajalle. Työnantaja totta kai huolestuttaa raha. Sehän on ihan itsestään selvä asia, että kun lähdetään palkkaamaan uutta työntekijää, niin rekrytointi on kallista kaikkinensa. Ja sitten jos siellä vielä on taustalla se pelko, että no mitäs jos tämä työntekijä jää nyt sitten työkyvyttömyyseläkkeelle ja tulee sitten valtavat rahalliset tappiot siitä, niin on mahdollista saada meidän kirjoittama todistus siitä, että asiakas on merkitty meidän työnhakijarekisteriin niin sanotusti osatyökykyisenä työnhakijana. Tämän takia me aina korostetaan asiakkaalle sitä, että kannattaa ilman muuta aina kertoa ihan rehellisesti niistä työkykyrajoitteistaan, mitä asiakkaalla on. Eli koska tämä helpottaa sitten suunnattomasti siinä vaiheessa, että jos lähdetään varsinkin jonnekin suuremmalle työnantajalle neuvottelemaan sitä työsuhdetta, niin tämä on niin kuin sellainen huoli pois -todistus seuraavaksi 5 vuodeksi, että uskaltaa siinä mielessä sit ihan osatyökykyistäkin palkata, että ei tarvitse miettiä pidemmälle. Mutta tosiaan, että siinä vaiheessa täytyy olla tieto siitä, että hän on ollut meillä esimerkiksi B-lääkärin todistuksen mukaan osatyökykyisenä. Sitten meillä on tässä tämmöisiä lyhyitä linkkejä jäävät näkyviin. Tässä on todellakin vain osa palveluista ja sitten tietysti täytyy muistaa, että on myös hiukan alueellista vaihtelua, että mitä mikäkin TE-toimisto tarjoaa palveluina. Pääasiassa ovat samat ihan kaikkialla, mutta kannattaa käydä katsomassa. Meillä oli viime viikolla TE-liven kautta esitettiin tämmöinen osatyökykyisyyden teemoihin keskittyvä työkykyviikko, ja siellä oli useampia työnantajia, jotka on kiinnostuneita ja sitoutuneita palkkaamaan osatyökykyisiä henkilöitä, niin heitä on muun muassa siellä esittelemässä omaa toimintaansa. Kannattaa ilman muuta käydä vilkaisemassa niitä. Että oli tosi mukavia esityksiä siellä ja kivoja työnantajia ja erilaisia potilasjärjestöjä, että heidän osaamistaan kannattaa ilman muuta myös käyttää apuna, että jos miettii asiakkaan työllistymistä, niin aina on. Siellä on muun muassa Mieli ry, oli yhtenä vieraana. Ehdottomasti suosittelen, heillä on erinomaista toimintaa. Ja vielä mennään viimeiselle dialle. Niin tosiaan mennään aina se asiakas edellä meilläkin TE-toimistoissa. Eli asiakkaan palvelutarvehan on se, mikä määrittää sitten ne meidän palvelut. Ja jälleen tosiaan tuossa muistutuksena tämä, että aina lakisääteiset palvelut edellä, eli silloin kun asiakas on sairas, hän hakeutuu ensisijassa tietenkin sinne lääkäriin ja sieltä lähtee se selvittely, että minkä tyyppistä palvelua hän työkykynsä tueksi tarvitsee. Ja totta kai ollaan siinä neuvontavastuussa ja asiakkaan mukana kulkemassa. Ja tuo harkinnanvaraisuus tullut moneen kertaan esille, mutta eipä siinä mielessä harkinnanvaraisia, että me etsittäisiin erityisesti syitä evätä ne asiakkaan palvelut, vaan se, että asiakkaalle itselleen on edullisempaa se, että hän lähtee hakemaan oikealta taholta niitä palveluita, eli esimerkiksi just Kelalta tai sitten työeläkelaitokselta. Ja se on sitten tärkeää, että jos kohtaatte asiakkaita, niin muistaa kertoa se, että silloin kun asiakas työttömäksi joutuu, niin on tärkeää ilmoittaa siitä TE-toimistolle ihan saman tien. Eli valitettavasti se, että työttömyysetuuksia ei saada takautuvasti maksuun. Eli sen täytyy olla sen työnhaun voimassa niin sanotusti meillä siinä vaiheessa, kun lähdetään tuota työttömyysetuutta hakemaan. Ja tärkeää myöskin se, että jos on asiakkaita, jotka on esimerkiksi työkyvyttömyyseläkkeellä, niin heillä on myös ilman muuta oikeus ilmoittautua työnhakijaksi silloin, jos hän haluaa lähteä kokeilemaan sitä omaa jaksamistaan sinne työelämään. Voi olla ihan kokoaikaisella eläkkeellä ja sitten tietysti osa-aikaeläkkeellä olevat onkin meidän asiakkaina, koska heillä on oikeus siihen soviteltuun työttömyysetuuteen. Ja ilman muuta niin kaikki meidän palveluihin oikeus myös näillä eläkeläisillä. Ja sitten kannattaa tietysti aina kertoa asiakkaalle tuon B-lausunnon
toimittamisen eduista. Eli missään tapauksessa se, että jos TE-toimistoon kertoo siitä sairaudestaan, niin ei ole mitään mappiöitä eikä joudu mihinkään kummallisen kohtelun alaiseksi, vaan nimenomaan sitten me saadaan lisää näitä palveluita asiakkaan käyttöön, eli korotettua palkkatukea, ja voidaan ehkä sitten vähän tarkemmin ohjata ja neuvoa asiakasta, että kunhan me tiedetään, mikä se asiakkaan tilanne on. Että aina on etu se, että mikä enemmän me asiakkaasta tiedetään, niin sen parempi. Ja sitten toki tuo myöskin, että toivotaan, että asiakkaan verkostoissa niin mahdollisimman paljon, niin ei puhuttaisi aina silleen sairauskeskeisesti. Totta kai silloin, kun on akuutti kriisi päällä, niin silloin on akuutti kriisi päällä ja täytyy antaa toipumiselle ja sopeutumiselle aikaa. Mutta sitten siinä vaiheessa, että kun tuntuu siltä, että voimavaroja on, niin aina käytäisiin myös sitä voimavaralähtöistä keskustelua ja keskityttäisiin siihen osaamiseen, joka meillä ihan kaikilla on. Et ihan siitä huolimatta, että varmaan monella meillä saattaa olla jotain pitkäaikaissairauksia, kaikenlaisia diagnooseja, mutta silti me pystytään toimimaan yhteiskunnassa ja on todettu, että työ sinällään ja osallisuuden kokemus sinällään lisää esimerkiksi mielenterveyttä ja positiivista mielenterveyttä. Eli aina se, että me tunnetaan olevamme tärkeitä, meidät nähdään, kohdataan ja me tehdään jotain merkityksellistä, niin se osaltaan tukee sitä mielenterveyden kehittymistä. Mut kiitos. Tässä oli meidän osuus ja mielenkiinnolla, jos siellä on kysymyksiä, niin vastataan ilman muuta. Kyllä, tänne on pari kysymystä tullut ja ensinnäkin kiitos. Kiitos puheenvuorostanne. Mikä olisi palkkatuen määrä oppisopimukseen, jos henkilöllä on pysyvä vamma tai sairaus? Onko silloin mahdollista saada koko oppisopimuksen ajalle 50%? Heli, muistatko siitä ihan suoraan? En muista suoraan, mutta minulla on kyllä käsitys niin, että se on aina se ensimmäinen vuosi vaan sillä korotetulla. Ja sitten sen jälkeen, mutta tämä on sellainen asia, mikä pitäisi ihan palkkatukiyksiköstä tarkistaa, koska mulla ei ole ikinä sattunut tämmöistä kohdalle silloin, kun mä vielä tein itsekin päätöksiä. Että jotta en jaa väärää tietoa, niin meidän pitää palata tähän myöhemmin. Sitten kysytään tai todetaan työttömien terveystarkastuksesta se, että on pitkät, valitettavan pitkät jonot ja monet työttömät eivät ole tietoisia tästä palvelusta. Kyllä, valitettavasti näin ja varmastikaan tämä vallitseva tilanne tällä hetkellä ei ole erityisen hyvä ja siinä mielessä se on ihan hyvä, koska moni kokee, että jos heillä on se meidän lähete, niin joskus on kuullut palautetta siitä, että tuntuu, että silloin saisi sen ajan helpommin. Eli voidaan ehkä käyttää vähän tämmöisenä, että asiakas ehkä rohkaistuu vaatimaan sitä palvelua. Moni meistä on vähän turhan kiltti, niin ehkä se meidän lähete toimii semmoisena vähän niin kuin rohkaisukeinona myöskin. Nyt en näe täällä enempää kysymyksiä. Ehtii vielä, jos on nopeaa, niin laittaa tänne chattiin lisää kysymystä Helille tai kommenttia Helille ja Susannalle. Mutta eipä näy tulevan. Eli tässä tapauksessa niin kiitämme tämän päivän kaikkia erinomaisia puhujia taas mukana olostanne ja osallistujia aktiivisesta kommentoimisesta ja kysymyksistä täällä chattiboksissa. Me ollaan päättämässä nyt tämä live-lähetys tähän. Ja, no niin, yksi kommentti tuli vielä, että kiitos paljon esityksestä. Nytpä siirrymme varmaankin toivottavasti kaikki lounastamaan. Ja nämä kaikki materiaalit ja tämän tilaisuuden tallenne niin tulee tosiaan sinne meidän IPS-sivujen materiaalit osioon, eli thl.fi/IPS, ja siellä kun navigoitte vasempaan laitaan, niin siellä materiaalit sieltä löytyy. Ei ihan heti, mutta piakkoin sekä tallenteet että esitetyt PowerPointit. Ellei esimerkiksi Helkalla ole tähän muita terveisiä, jos on unohtanut jotakin tärkeää sanoa, niin huikkaa. Helka kiittää erinomaiset esitykset ja toivon, että se työnantajayhteistyötä koskeva nälkä nyt hieman tyydyttyi. Kiitos kaikille. Päätetään esitys tähän ja oikein mukavaa päivänjatkoa ja viikonjatkoa kaikille.